No niin. Hyvät seminaariin osallistujat. Tervetuloa kuuntelemaan Tiedolla johtaminen tulevaisuuden palveluissa -osuutta. Minä olen Tiina Mäki Helsingin kaupungin sotesta, hallintojohtaja, ja olen tässä puheenjohtajana. Meillä on kolme esitystä hieman eri näkökulmista valotetaan tiedolla johtamisen kysymyksiä. Mihin meillä on varaa? Timo Seppälä THL:stä, arvoavaa suoritteita Markus Syrjän Espoon kaupungilta ja sitten Jouni Koivuniemi Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta sote-palveluiden johtamisesta. Herrat istuu tuolla vähän niin kuin piinapenkissä pienellä sohvalla rinnakkain. Sieltä he kohta sitten tulevat kukin vuorollaan ja sen jälkeen meillä olisi tarkoitus istahtaa edelleen tuonne sohvalle ja käydä vähän keskustelua, ja siinä vaiheessa teillä olisi mahdollisuus esittää muutamia kysymyksiä. Ja sitten vartin yli kaksi tämä sessio päättyy. Mut tervetuloa ja pitemmittä puheitta annan puheenvuoron Timolle, ole hyvä. Tässä kaikki huomaa, että nimessäni on ylimääräinen T välissä. Se ei ole ylimääräinen. Olisi tietysti kiva, jos mä voisin kertoa teille jotain antidopingista, mutta siihen mä en kykene. Vaikka olen THL:stä ja nimi on Timo Seppälä. Väli T tulee siitä, että hallitsen taloustiedettä paremmin kuin lääketiedettä. Ja väittäisin, että taloustiedettä jopa paremmin kuin tämä kaimoni siellä, joka on antidoping-toimikunnan puheenjohtaja. Vedän tällä hetkellä terveys-sosiaalitalouden yksikkö, olen siis yksikön päällikkönä siellä ja kaikissa näissä sote-kiemuroissa mukana. Ja varmaan tämä on se syy, miksi olen täällä puhumassa teille. Ja yritetään nyt pitää teidät tässä sitten hereillä näin lounaan jälkeen. Kaikki varmaan on pohtinut sitä, että minkä takia tällaiseen ponnistukseen ylipäätään lähdetään kuin sote-uudistus. Ja se oikeastaan tämä otsikko jo vastaa siihen itsessään, että miksi siihen on lähdetty, koska meillä ei ole oikeastaan siihen varaa. Ja tämä maa on ollut pitkään sellainen mikroreformien luvattu maa, jossa tehdään, vähän säädetään namiskaa dashboardista sieltä täältä tuolta, kuitenkaan oikeastaan tietämättä, että mihin suuntaan se johtaa, ja nyt sitten ajateltiin rysäyttää kerralla kunnolla. No, kun lähdetään liikenteeseen haastavissa olosuhteissa, ja niin kuin tässä kuvassa huomataan Pornaisten tiellä, että siellä on myös ollut suolausta vähennetty, ja kaikki meistä täällä etelässä sai nauttia valkoisesta vapunalusajasta, niin voi käydä näin niin kuin tällä NHS-titteliä kurvailleella autolla. Eli kopioiminen ei välttämättä ole se, millä me ratkaistaan sitä, kun rahat on tiukassa. Ja tämä oikeastaan nyt kannattaa pitää koko tämän esityksen läpi mielessä, että miten sitä kestävyyttä rakennetaan ja minkä takia sitä on lähdetty rakentamaan tämän soten puitteissa. Ja meillä on ollut kova hinku aina kopioida milloin mitäkin mallia. Yksi on tietysti Englannin malli, NHS, jossa on varmasti omat hyvät puolensa, mutta se, että kun haastavissa ajolosuhteissa ajetaan liukkaalla tiellä, niin kopiointi ei välttämättä aina kuitenkaan johda suotaviin lopputulokseen. Ja sote-uudistuksen tähtäimessä on tosiaan kestävä sosiaali- ja terveydenhuolto. Mitä se tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että meillä on tietyt talouden reunaehdot. Talous vaikuttaa kaikkeen ja kaikki vaikuttaa talouteen. Näin ollen meidän on pakko ottaa ne talouden reunaehdot huomioon ja silloin joudutaan lähteä rakennustöihin. Sagrada Familia on varmaan teidänkin kaikkien tuntema tämmöinen Gaudin luomus Barcelonassa, jonka rakentaminen on aloitettu tuossa 1882. Ja sen arvioitu valmistumisajan kohtaa on viimeistään 28. Päätorni on ruvettu jo rakentamaan. Sote-uudistusta, milloin sitä ruvettiin tekemään? Määritys on hieman vaikeaa, se hiilimäärityksen kautta voidaan yrittää löytää sitä, että mistä on lähdetty liikenteeseen. Tavoitteena on saada se kuitenkin valmiiksi heti, kun tuo Sagrada Familia on valmis, ja arkkitehtejähän tässä matkalla on ollut lukuisia. Tässä on aikamoinen analogia siinä, ja Gaudin luomus on jo ollut itse kestävä, ja se minkä takia se on kestävällä pohjalla on se, että sitä on rahoitettu puhtaasti lahjoitusvaroin. Niin on tehty myös sote-uudistusta. Ja se, miksi sote-uudistuksessa nyt sitten ollaan isojen kysymysten äärellä, on just nämä lahjoitusvarat eli verovarat. Ne on konfiskoitua rahaa meidän kansalaisilta ja ne kannattaisi käyttää tehokkaasti. Sote-uudistukseen lähdettiin siitä syystä, että jollakin jossain vaiheessa lamppu välähti päässä. Jollekin kävi mielessä, että voitaisiko me tällä samalla rahalla kuitenkin saada
enemmän palveluita aikaan? Voitaisiko ne jakaa jollakin tavalla paremmin tarvetta vastaavasti? Ja voisiko sitä tehdä sekä taloudellisesti että sosiaalisesti kestävämmän? Nämä on kolme ydinkysymystä, mitä lähdettiin jahtamaan, kun sote-uudistukseen lähdettiin. Ja sille on nyt tässä kovasti viimeisen parin vuoden aikana niitä laitoja lyöty. Omassa esityksessä tässä käy nyt läpi sitä, että kuinka uskottavia ne laidat mahdollisesti on sen taloudellisen kestävyyden kannalta ja millä edellytyksillä me voidaan saada jotakin niistä tavoitteista nousee. 5.4. hallitus linjasi, että pitäisi säästää seuraavan 10 vuoden aikana sitä, kun se uudistus on lähtenyt liikenteeseen, 3 miljardia. Ja se ei tarkoita sitä, että otetaan 3 miljardia pois, vaan suhteessa siihen olemassa olevaan kasvu-uraan. Se tarkoittaa aika merkittävää kulukasvun laskua siinä. Pitäisi tiputtaa 1,5% sitä kulujen kehitystä. Ja ihan ensimmäinen kysymys on se, että onko tämmöinen ylipäätään mahdollista? Miten me voidaan semmoisessa tilanteessa, missä oikeasti sosiaali- ja terveyspalveluihin käytetään yhteensä 30 miljardia, rahaa, missä siis 10 miljardia on jokaisen ihan oma rahoitusosuutta ja 20 miljardia käytetään julkista rahaa, niin miten uudistuksella, jolla tähdätään siihen, että nyt kaikille olisi nämä kaikki saatavilla nämä palvelut, niin miten me voitaisiin tehdä tämmöinen vippaskonsti? Jos teillä on se taikurihattu jossakin jemmassa, niin tuokaa se mulle. Siitä olisi paljon iloa. Mä kävisin kernasti kertomassa sen. Mutta tosiasia on se, että kun me yritetään jakaa tämmöistä palvelurepertuaaria, mitä nyt tarjotaan, 10 miljardia pienemmällä rahalla, niin on aika ilmeistä, että se on erittäin haastava toimenpide. Maailma menee koko ajan eteenpäin. Minkä takia me sitten seisotaan paikallaan? Kuinka moni teistä käyttää vielä sellaista puhelinta, missä on se pyöritettävä kiekko? En käytä. En usko, että kukaan teistä käyttää. Ihmiset ei enää asu siellä, missä ne asu 70-luvulla. Ja miten tämä nykyinen sote-uudistus suhteutuu siihen, että meidän sote-järjestelmä ei ole enää nykyaikainen eikä käytä nykyaikaista teknologiaa. Tässä on niitä rakennuspalikoita siihen, mistä tulee taloudellinen ja sosiaalinen kestävyys sote-uudistuksessa. Me eletään semmoisessa maailmassa, missä sairaalaverkko on sijoitettu 70-luvun ihmisten asuinpaikkoihin ja toimintatavat on myös siellä 70-luvulla aika monilla paikoilla. Ja se on aika surullista. Siihen täytyy saada muutos. Jos me katsotaan alueellista vaihtelua siinä, että kuinka paljon tarpeet vaihtelee, teidän ei tarvitse miettiä, että mitä tämä luku täällä tarkoittaa. Se vaan kertoo siitä, että mikä on tarve, laskennallinen tarve, palvelutarve kyseisessä paikassa. Ja me huomataan, että on alueellista vaihtelua aivan mielettömästi. Jos tämmöistä vaihtelua ei oteta huomioon siinä, miten palveluita tarjotaan ja mitä palveluita tarjotaan, niin on aivan varmaa, että ei olla taloudellisesti kestävällä pohjalla. Ei olla taloudellisesti kestävällä pohjalla myöskään siinä tilanteessa, kun me katsotaan, että millä tavalla tällä hetkellä palveluita tarjotaan, mitkä on palveluihin käytetyt kustannukset tai kuinka paljon menoja tulee palveluista suhteutettuna siihen palvelutarpeeseen. Siinäkin on hirvittävät maakunnalliset erot. Tämä kuvio kertoo siitä, kuinka paljon on eroa maakunnissa, maakunnan sisällä, niissä kunnissa, missä siellä ihmisiä asuu, suhteessa heidän palvelutarpeeseensa. Eli hyvin eri määriä käytetään rahaa myös siellä sisällä. Ja sote-uudistuksella pyritään näitä eroja tasaamaan. Erikoissairaanhoito on meillä, sanotaanko, hyvin vaihtelevaa. Joissain paikoissa se on tosi tehokasta, joissain paikoissa se on huomattavasti vähemmän tehokasta. Myös niiden laatu vaihtelee merkittävästi. Mulla ei nyt tässä sitä kuvaa, mutta voitte vaan miettiä sitä, että kummassa paikassa te haluaisitte saada sydäninfarktin sellaisessa paikassa, missä siitä selviämistodennäköisyys erikoissairaanhoidon jälkeen on 20% parempi kuin siellä paikassa, missä sitä ei kannata saada. Eli meidän pitäisi pystyä ottaa sellainen uudistusaskel, jossa me päästään samalle viivalle näissä kaikissa. Muuten me ei olla taloudellisesti kestävällä pohjalla. Ja kuitenkin tähän tällä hetkellä hassataan se 20 miljardia rahaa. Se on pakko voida jakaa jollain toisella tavalla. Tätä kuvioa, kun tuijotellaan, niin sen enempää kuvion sisältöön menemättä, tämä kuvio kertoo vaan taustan sellaiselle nopealle laskelmalle, että jos jokainen maakunta pystyisi toimimaan niin kuin tehokkain maakunta tällä hetkellä toimii tai vuonna 2015 toimisi, niin sieltä saadaan vain 800 miljoonaa rahaa säästettyä. Siinä on vielä 2,2 miljardia säästettävää, joka pitäisi sitten tehdä digitalisaation ja integraation turvin. Kuinka moni uskoo, että digitalisaatiolla ja integraatiolla saadaan 2,2 miljardia säästöön?
Hyvä, täällä on yksi, jolla on luotto siihen. Ja voi hyvinkin olla, että itse asiassa ainakin digitalisaatiolla saadaan merkittäviä säästöjä aikaan. Ja digitalisaatiolla saadaan myös merkittävistä palveluita huomattavasti laajemmalle alueelle tarjolle kuin mitä niitä tällä hetkellä on. Ja sillä me päästään siihen tasapuolisempaan palveluiden tarvetta vastaavaan palvelutarjontaan. Kuinka hyvin nyt sitten tällä hetkellä itse asiassa meillä tämä homma toimii, jos me mietitään historiatiedon valossa, että jos maakuntia olisi tarkasteltu samalla tavalla kuin niitä tullaan nyt tulevaisuudessa tarkastelemaan. Punainen laatikko tässä kuvassa kertoo siitä, että se maakunta joutuisi sellaiseen arviointimenettelyyn, jonka seurauksesta se voidaan liittää toiseen maakuntaan. Kun tätä kuvioa tuijottaa, huomaatte, että siellä on aika paljon sitä punaista, eli ne maakunnat on ollut tosi kurittomia historiatiedon valossa, kun peilataan tämänhetkiseen lainsäädäntöön tai siihen, mitä ollaan nyt suunniteltu. Tämän seurauksesta meillä on tulevaisuudessa, kun se arviointimenettely voi johtaa maakunnan yhteenliittämiseen, niin meillähän voi olla yksi iso maakunta sitten ja sen nimi on Suomi. Sen hyvä puoli on se, että alueelliset erot poistuu tyystin. Ja näin ollaan päästy siihen kysymykseen, että no millä ihmeellä, kun mä oon nyt tässä tämmöinen messias, joka saarnaa vaan tuomiopäivästä, niin miten me voitaisiin saada niitä säästöjä oikeasti aikaan? Onko meillä siihen mitään edellytyksiä, mistä niitä säästöjä voidaan saada aikaan? On helppo näyttää tuommoisia, että okei, tehokkuuseroja on, mutta kukaan ei pysty vastaamaan siihen, että no millä ne tehokkuuserot saadaan pois. Se vaatii rohkeutta. Se vaatii ihan älyttömän määrän rohkeutta. Ja nyt täällä näillä terveysospäivillä olevat on kaikki sellaisia, joilta sitä rohkeutta tarvitaan. Eli se on itse asiassa aika pitkälti meistä kaikista kiinni, ketkä täällä on. Että uskalletaanko me ottaa se askel jossain määrin ehkä tuntemattomaan. Suomalaiset on ihan uskomattoman huonoja katsoa peiliin. Vielä vaikeampaa sinne peiliin katsominen on siinä vaiheessa, kun kaveri vieressä potkaisee pallon paljon kauemmas kuin itse. Ja sitä vaan sitten katselee vähän silleen sivukarjan sinne peiliin, että no on tietysti aika kivat muskelit sillä, mutta kuitenkaan viitti sitten tehdä yhtään asialle mitään. Ja sitten päädytään siihen, että no se potkaisee niin kauas, koska sillä on niin isot lihakset. Mutta ei mietitä sitä, että no millä mä saan samanlaiset lihakset? Millä potkutekniikalla se potkaisee? Miten se kaveri oikeasti saa sen pallon lentämään niin kauas? Ja tästä me päästään pikkuhiljaa tähän teemaan, eli tiedolla johtamiseen. Me tarvitaan sellainen tietoalue. Meidän pitää pystyä uskaltaa käyttää tietoa siihen, että me nähdään, minkä takia joku pärjää paremmin kuin itse. Ei sen takia, että sitä huonosti pärjäävää ruoskittaisi nokkosilla, vaan ihan siitä syystä, että ne vois pärjätä yhtä hyvin niille annetulla resursseilla. Ja tähän väistämättä tullaan menemään, koska ihan oikeasti rahat on tosi tiukassa, se kirstu on tyhjä. Ja meillä on ihan mielettömiä vaihteluita sairaaloiden tehokkuuden ja tuottavuuden välillä esimerkiksi. Ja mä oon ainakin, olisiko 3 kertaa päättänyt sairaaloiden hoitotoiminnan vaikuttavuus tuottavuusseminaarin sanoihin, että on kiva, että teillä ei olekaan mitään tuottavuuseroja, koska te olette näiden 2 päivän aikana selittänyt pois kaikki nämä tuottavuuserot. Aina se syy on jotenkin aineistossa tai siinä, että jotakin ei ole mitattu tai siinä, että siellä nyt on se tyyppi töissä tai jotain muuta. Näistä 3 se ainoastaan se viimeinen, että kun se tyyppi on töissä, niin se on se, mihin pitäisi puuttua. Pistäkää pois se tyyppi sieltä. Se sotkee teidän talouden. Te pystytte saamaan enemmän samalla rahalla aikaa, jos se tyyppi ei häslää siellä. Ja sen takia meidän pitää pystyä selvittämään, mistä ne erot johtuu, mutta siinä on 3 asiaa, jotka on tosi vaikeita. Se uskaltaminen, sen lisäksi se selvittäminen maksaa. Eli resursseja pitää olla siihen selvittämiseen. Myös maakunnissa tulevaisuudessa pitää pystyä varamaan siihen, että hommataan sellaiset peilit, mistä näkee. Ei pidä olla sellaista naarmutunutta peiliä, mistä näkee, että kyllä se vähän näyttää multa, mutta ei se nyt oikein kuitenkaan ole sitten mun kuva. Se pitää olla sellainen, mistä näkyy finnit. Ne pitää saada pois naamasta. Muuten ei ole kaunis kuva. Vaikka ei pelkällä kuvalla mitään saa. Niin se ei auta. Ja siitä huolimatta, että kun se finni näkee, niin pitää tietää, että ostaako klerasilia vai jotain muuta. Eli se vaatii hyvän tietopohjan siitä, että millä tavalla niistä finneistä pääsee eroon. Ja tämä kaikki, nämä 3 asiaa, on periaatteessa se perusedellytys siihen, että me saadaan jotakin muutosta aikaan. Ilman sitä ei tule tapahtua yhtään mitään, ja me eletään kurimuksessa, ja kuuma myllynkivi tulee niskaan. Ihan varmasti. Yksi seikka, mikä on kanssa ongelma, on se, että
me ollaan totuttu tuijottamaan sitä omaa napaa vielä ahnaammin sitten, kun katsotaan ihan niin kuin kansallisella tasolla, eli me tuijotetaan vaan kotimaisia käytäntöjä. Toki me ollaan aika tehokkaita kansainvälisissä vertailuissa, mutta se ei vielä mitenkään kerro siitä, että voitaisiinko me olla vielä parempia. Meidän pitää uskaltaa katsoa vähän tämän meidän planeetan ulkopuolellekin. Meillä on sellaisia projekteja tässä maailmassa, missä etsitään ekstraterrestiaalisia planeettoja, minkä takia me ei uskalleta katsoa sosiaali- ja terveydenhuoltoa vähän rajojen ulkopuolelta. Ja nyt iso alleviivaus, lihavointi, kursivointi ja kaikki erikoismerkit ympärille. Tämä ei ole sama asia kuin kopiointi, vaan se pitää pystyä tekemään vertailukelpoisesti ja siihen vastaa tutkimus ja aineistojen tietokäyttö. Meillä on tutkimuslaitos nimeltä THL, joka tekee merkittävää tutkimusta tässä. Ja sitten teidän rooli on tietysti tarjota sitä, että no mitä tietoa te kaipaatte, että se olisi vertailtavaa. Ja sen jälkeen, kun se rajapinta pystytään avaamaan, niin te pystytte johtamaan, te pystytte tekemään työnne paremmin, ja sieltä kautta niitä tehoja löytyy. Se on ainoa edellytys sille, muuta ei ole. Eli pistäkää painetta myös sinne THL:n päähän, että sitä tietoa saadaan paremmin käyttöön. Sitten semmoinen yksi seikka, mikä aina tässä kovassa säästöboomissa tuppaa unohtuu, on se, että niin, meillähän voisi olla itsellekin jotain tietotaitoa, mitä myydä muualle. Eli se, kun me kurkistellaan sinne ulkomaille, niin saattakin paljastaa, että meillä onkin ne parhaat käytännöt. No, eihän niitä nyt kannata ilmaisella pois antaa. Myydään ne ulkomaille. Siinä olisi yksi vientituote, meidän sosiaali- ja terveydenhuollon osaaminen. Meillä on oikeasti todella huipputason sairaaloita täällä, niin kuin tämä kuva nyt teille kertoo. Kaunis jäävuorimaisema, jossa Suomi loistaa kirkkaassa kärjessä. Mitä korkeammalla palkki on, sitä tehokkaampi kyseinen sairaala on, mitä leveämpi se on, sitä isompi se sairaala on. Me huomataan, että Suomi on tuolla aika etulinjassa, mutta huomaatte myös sen, että meillä on ihan mieletön vaihtelu täällä sisällä. Eli tuolla kun katsoo vaikka Ruotsin kurimusta, missä he elävät, niin Ruotsissa parhain pääsairaaloista on kuitenkin vielä Suomen alapuolella. Ja tämä on erittäin kovan tason tutkimusta. Tämä ei ole mitään sellaista, että no toi nyt on, tuossa on varmaan kaikki jätetty huomiota ja sitten on saatu tämä kuvio. Näin ei ole, vaan tämä on pohjoismaisesta sairaalavertailusta tämä kuva ja näitä on tehty jo pitkään ja tämä on todella kova löydös. Tästä on raportoitu kansainvälisestikin merkittävissä ihan päivälehdissä näistä löydöksistä. Eli minkä takia me ei uskalleta sitten mennä viemään sitä meidän osaamista? Se takaa meille kanssa kestävyyttä. Se, että me ymmärretään, että mitä tietotaitoa meillä on, mitä me voidaan viedä eteenpäin. Teillä kaikilla on paljon enemmän terveydenhuollosta tietotaitoa kuin mulla tulee koskaan edes olemaan. Mä oon asiakasrajapinnassa lähinnä asiakkaana. Mutta jokaisella meillä on ollut myös flunssa. Kun niistää, se mitä nenäliina jää, on jostain pois. Aina. Vaikka se loputtomalta tuntuukin. Mutta näin ei ole. Kyllä se pää lähti irti, jos sitä joutuisi niistä loputtomasti. Tämän pointti on se, että vaikka se onkin tosi inhottava, niin se pistää muistelemaan sitä, että niin, kaikella on vaihtoehtoiskustannuksensa, kun johonkin satsataan rahaa, niin se on aina jostain pois. Näin ollen se, että kun me satsataan julkisia varoja johonkin, jos me halutaan saada esimerkiksi vaikka tasapuolisemmin rahat käyttöön, niin silloin on syytä miettiä, että no mistä me otetaan ne pois, niin että se vaurioittaa mahdollisimman vähän sitä järjestelmää. Kuinka se toteutetaan? Ja näin ollen nyt niin kuin se 20 miljardin voimin tehty 30 miljardin tuotanto on aika mahdoton ratkaista, kun me ajatellaan, että jos me halutaan tietty laatutaso säilyttää ja tietty määrästä sen laatutason palvelua, niin jostain täytyy tinkiä tai sitten pitää pystyä tehostamaan toimintaa ihan älyttömästi. Ja rajatta ei pystytä tehostamaan toimintaa, niin kuin äskeinen sairaalavertailukuvio osoitti, me ollaan aika tehokkaita jo siinä. Eli erittäin suuria haasteita siinä. Ja näin ollen julkisista palveluista pitää pystyä tekemään, se on meidän demokraattisen päätöksentekokoneiston tehtävä, niin pitää pystyä päättämään, mitä palveluita tarjotaan, että se on kestävällä pohjalla. Pitää pystyä tekemään valinta ja pitää ihan oikeasti eksplisiittisesti avata, että tässä on palvelulupaus. No, lääkärit ei halua tietenkään siihen kajota, koska kukaan ei halua omaa professioltaan sahata jalkaa irti. Se on ihan selvä asia. STM-tehtävä olisi luonnollisestikin lopata mahdollisimman paljon sosiaali- ja terveydenhuoltoon rahaa, eli niiltä sitä ei voida velvoittaa. Sitten meillä on yksi instanssi, joka se helposti kyllä tekisi, VM, mutta kukaan ei halua, että VM sitä tekee. Ja siihen on ilmeiset syyt. On varsin ikävä, jos esimerkiksi on tehty avaisydänkirurgia ja on päätetty, että, mutta sitä sulkua ei ollenkaan makseta julkisista rahoista. Ja näin ollen on syytä myös miettiä, että voidaanko me käyttää näitä julkisia varoja jotenkin tehokkaammin. Me kerätään 20 miljardia rahaa ja meillä on koko markkinat käytössä ja se on se kilpa-auto, millä nyt yritetään saada jotain aikaan,
Ja jos se oikein toteutetaan, niin se myös toimii. Eli valjastetaan julkinen raha yksityisen palkintoratsun ajamiseen tai ratsastamiseen. Meidän pitää ottaa hyöty siitä markkinapotentiaalista, mitä meillä on, ja meillä on yksityisellä paljon tarjontaa, ja sitä pitää käyttää. Siinä ei saa olla semmoista muutosvastarintaa, joka on niin kuin viimeisen 2 vuoden viikon eläin. Että ei, yksityinen on pelkästään paha. Ei se ole. Yksityinen tekee tosi paljon asioita tosi hyvin ja tosi tehokkaasti. Niin tekee julkinenkin, ja julkisella jotkut asiat maksaa enemmän kuin yksityisellä, koska se on hinta siitä huoltovarmuudesta, mikä me halutaan säilyttää. Ja tätä tasapainoa meidän pitää koko ajan hakea siinä, kun mietitään, että miten julkisia varoja käytetään. Ja sitten se seikka, että minkä takia se öljy ei sitten loppunutkaan, kun tultiin 2000-luvulle, vaikka 70-luvulla kaikki lehdet paasasi siitä, että öljy loppuu. Siitä syystä, että kun resurssista tulee niukka, se kannustaa innovointeihin. Ja näin ollen nyt tällä hetkellä meillä on sote-palveluiden rahoitus on kovin niukka resurssi. Näin ollen monet tuotekehitysideat on siinä pinnan alla ja ne nyt kähtää, se pinta laskee sen verran nyt, kun se rahoituksen pinta laskee alas, siitä tulee arvokas siitä resurssista, se rupeaa hengittämään, se saa happea. Ja näin ollen voi hyvin olla, että Pelkoseniemen mummo jatkossa saa palvelut paljon paremmin itse asiassa, ihan tämmöiset perusterveydenhuollon palvelut, joissa se idea ei ole se, että sulla on välttämättä se fyysinen kontakti, vaan digitaalinen kontakti. Ja nämä on ihan oikeita mahdollisuuksia. Näin ollen on aivan epärelevantti kysymys se, että miten se mummo raahataan jonnekin, kun meidän pitää miettiä, että miten ne palvelut raahataan sen mummon saatuville. Se on tätä päivää. Tuo epärelevantti kysymys on 70-lukua. Ei tarvitse ihmistä viedä missä Hannibal Lecter-kärryissä aina hoidettavaksi. Teknologia muuttuu. Konventionaalinen hoito tulee muuttumaan oleellisesti siitä, mitä se tänä päivänä on. Lääkehoito tulee olemaan täsmähoito. Me tiedetään, että tietyille genotyypeille sopii vain tietyt hoitomuodot. Se on tulevaisuutta ja siihen pitää satsata. Seurantaan pitää satsata. Se on digitalisaation yksi mahdollisuus. Meillä on lukuisa joukko mahdollisuuksia, jolla me oikeasti voidaan vapauttaa sitten resurssia muun muassa tarjota palveluita huomattavasti laajemmassa määrin niille, jotka on jonkun riskirajan alapuolella. Mutta jos me ei tätä tehdä, jos me ei uskalleta avata palvelulupausta, niin sitten me ollaan tosi huonossa tilanteessa. Ja integraatio ei säästä oikeasti rahaa. Siitä on tutkimusta paljon. Integraatio on tavoite, asiakkaan kannalta erittäin hyvä tavoite, tarjota palvelut niin, että se on asiakkaalle mahdollisimman hyvä, että se tuottaa asiakkaalle mahdollisimman hyvän lopputuloksen. Mutta asiakkaalle on ihan yhdentekevä, millainen prosessi pizzavalmistuksen takana on. Niin kauan, kun asiakkaan ei itse tarvitse käydä hakemassa tuottajilta niitä pizzan täytteitä. Näin ollen pitää muistaa se, että vaikka nyt siitä integraatiosta paljon puhutaan, että se on ihan oikeasti se on tavoite. Ja tavoite siihen, että asiakkaan hoito toteutuu mahdollisimman hyvin. Se voi tapahtua hyvin monella tavalla ja sille pitää olla hyvin avomielinen. Miksei me johdeta tiedolla, miksei me katsota tämmöisiä kuvia? Yksi syy on se, että me ei uskalleta. Ei uskalleta lähteä siihen, että me vertailtaisiin sitä omaa toimintaa, mutta tämä on tätä päivää. Tällä tavalla johdetaan moderneissa paikoissa tuotantoa. Ja tämä tuo edellytykset sille, että voidaan saada kestävä tuotanto, koska pitää saada reunat näkyviin. Pitää tietää, että täältä voidaan siirtää resurssia tonne. Tänne me ollaan satsattu liikaa resurssia. Jos sitä tietoa ei ole, niin mä en tiedä, millä tämän päivän johtaja johtaa. Mutta niitä on tosi paljon. Ihan järkyttävä määrä. Seuraavan slaidin jälkeen ei ole enää lisää slaideja. Tämä on siis viimeinen. Ja tässä muutama take home message. Julkisen sektorin merkittävin rooli on turvata perusoikeudet. Ei maksimoida verotuloja, ei minimoida niitä, ei mitään sellaista. Sen pitäisi optimoida se verotulojen käyttö suhteessa siihen, että ne perusoikeudet turvautuu sillä tavalla, kun ne on laissa säädetty. Ja kestävät ratkaisut edellyttää ihan oikeasti uskallusta, ja se edellyttää uskallusta multa tulla tänne kertomaan siitä, että teiltä vaaditaan uskallusta, ja mä kestän paljon tervaa ja höyheniä, mulla ei ole siinä ongelmaa, kesällä tulee toki kuuma, mutta uskaltakaa ottaa ihan samalla tavalla samanlainen steppi. Se terva voi polttaa, mutta höyhenet lämmittää. Ja tieto lisää tuskaa, uskalletaan katsoa peiliin, ei jäädä makaamaan sinne tyhjöön, pimiöön, vaan katsotaan peiliin. Ja se tuska on hinta siitä, että jostain saadaan parempaa ja se kannattaa maksaa. Ja tämä sote-uudistus, vaikka siitä sanottaisiin mitä, se ei itsessään toteuta mitään, mutta se tarjoaa ihan mielettömät puitteet sille, että me voidaan saada kestävämpi
sekä taloudellisesti että sosiaalisesti tästä meidän sosiaali- ja terveydenhuollon järjestyksestä, toiminnasta. Kiitokset kärsivällisyydestä. Pahoittelen, että ylitin aikani hieman. Joo, hei kaikille. Mä oon Markus Syrjänen, talous- ja hallintojohtaja Espoon kaupungin sosiaali- ja terveystoimesta. Ja niin kun koen tulevani lavalle sillä, että mulle heitetään semmoinen parikymmentä kilon pallonen pallo, että ota koppi tästä. Eli mä yritän nyt valottaa sitä näkökulmaa, sitä todellisen palvelutuotanto-organisaation näkökulmaa niiden haasteiden edessä, joita justiinsa Timo heitti. Eli miten sit ihan oikeasti johdetaan ja tiedolla johdetaan ja yritetään taklata juuri näitä haasteita, mitä tässä on. Mä oon 40-vuotias ollut nyt 2 viikkoa, joka on siinä mielessä oleellista, että täytettyäni 2 viikkoa sitten yksi kollegani kertoi mulle meidän kaikkien yhteisen idolin, eli Jari Sarasvuon näkemyksen siitä, että johtaminen on niin monimutkainen ja syvällinen asia, että vasta 40-vuotiaana alkaa saada jotain alkeellista käsitystä siitä. Ja nyt tämän alkeellisen käsityksen pohjalta, jonka olen juuri saavuttanut, niin yritän jotain teillekin tuoda. Ja mä pyrin viemään teidät nyt tänään varttitunniksi meidän toimialan johtoryhmän kokoushuoneeseen. Meillä on siellä 2 isoa valkotaulua, jossa on meidän johtoryhmätasoisen johtamisen tieto seinällä visuaalisesti. Ja mä käyn sitä läpi nyt tässä teidän kanssa, että mitä se on. Ja mä uskon, että Espoolla on jossain määrin annettavaa myös muille organisaatioille. Mä oon itse ollut vasta 2 vuotta mukana tässä matkalla, mutta tämä on ollut pidempi 10 vuoden periodi, jossa on vahvasti ammennettu erityisesti Lean-filosofiasta. Ja ihan tähän alkuun vaan niin kuin rajauksena, että se, että meillä lopulta on tietoon perustuvaa vaikuttavaa johtamista, edellyttää monia leijereitä, ja jotta tämä johtaminen olisi siis todella vaikuttavaa ja korkealuokkaista, niin näiden kaikkien leijerien pitää pelittää. Eli jos lähdetään tuolta alhaalta, niin pitää olla käsitys siitä, että mitä meidän on tarkoitus tehdä ja miksi ja mitä me tavoitellaan. Sen jälkeen tähän pohjautuu, meidän pitää ymmärtää se meidän asiakaskunta ja segmentoida sitä. Ja meidän pitää organisoida se meidän toiminta strategisesti. Sen jälkeen tulee näitä tiukkoja ehtoja hyvälle tiedon tuotannolle. Meillä pitää olla yhteinen, järkevä metatieto, eli käsitys niistä tietojen rakenteista, joita me kerätään. Sen päälle rakentuu järjestelmät, eri järjestelmät, joihin syntyy erilaista organisaatio- ja asiakastietoa. Ja tämän hyvän metatiedon avulla me pystytään seuraavalla tasolla yhdistelemään niitä, saadaan hyvää raportointia, hyvää business intelligenceä, analyysiä, mutta tämäkään ei vielä riitä, ellei me sitten luoda siihen päälle sellaista johtamisen kulttuuria ja menetelmiä, jolla me oikeasti sitten näitä johtopäätöksiä muutetaan muutokseksi. Mutta mä siis en käy tätä koko settiä. Espoo ei ole tässä kaikessa kiinnostava, jos näin sanoo. Tämä välivaihe on semmoinen, mitä esimerkiksi Tampere ja Oulu on vienyt paljon pidemmälle kuin Espoo. Siellä on hienommat data warehouses, ja en lähde esittelemään nyt meidän puolelta, mitä meillä siinä on. Mä menen tuohon yläreunaan, eli siihen, että miten me on lähdetty itse kehittämään meidän johtamisen kulttuuria ja menetelmiä. Tässä oikealla näkyy näitä valokuvia, niin nämä on nyt sieltä, mihin mä haluan teidät saattaa hetkeksi. Eli meidän johtoryhmän huone ja sen seinä. Siellä on paljon mittareita, paljon tavaraa. Eli meillä on koko organisaatiossa, niin me on sitouduttu nyt tämmöiseen visuaaliseen johtamiseen, joka tarkoittaa sitä, että oikeastaan kaikilla organisaatiotasoilla, niin jostain löytyy se päivittäisjohtamisen whiteboardi, ja siinä nämä elementit ja tavoitteet, joita kohta avaan teille. Sitten tämmöinen sana, joka on Espoonlahja Suomen Lean-kehittämiselle, eli värjöttely. Tämmöisessä Lean-filosofiassa tai tekniikoissa puhutaan siitä, että kun on näitä päivittäisjohtamisen visuaalisia tauluja, niin tullaan porukalla, eli se vastuullinen porukka, jota se koskee, niin tulee sinne to huddle. Ja sitten me googletettiin, tai pomoni googletteli, että mitä tämä tarkoittaa suomeksi. No se tarkoittaa värjöttelyä, ja me otettiin sitten käyttöön tämä sana. Tämä termi tulee siis tästä amerikkalaisesta jalkapallosta, missä joukkue tulee porukkaan kädet olkapäälle. Eli
tällainen niin kuin ulkoopäin katsoen se, mikä niin kuin silmään tarttuu, jos tulisi meillä vierailleen, on se, että meillä aidosti esimerkiksi meidän johtoryhmä kerran kuussa me seistään valkoisen taulun edessä, käydään läpi meidän tavoitteita. Sitten oikeastaan hyppään tuohon kolmanteen kohtaan. Nyt semmoinen myös oleellinen juttu on se, että jos tuossa vuosituhannen alkupuolella niin ihannoitiin aika lailla semmoista insinöörimäistä strukturoitua tavoitekeinohierarkiaa ja balance scorecardeja, jossa aina seuraava taso toteutti edellisen tason tavoitetta ja ne oli numeroitu keskenään ja niin edelleen. Meillä ei uskota tähän, vaan jokainen organisaatioyksikkö, oli se sitten tiimi tai joku tulosyksikön johtoryhmä, niin heidän pitää itse niin kuin luoda itselleensä ne, määritellä ne tavoitteet ja miettiä strategiasta käsin, mutta kuitenkin ei niin, että ne annettaisiin ylhäältä päin. Eli meillä on itsenäiset tiimit ja yksiköt. No kuitenkin nämä whiteboardit kautta linjan näyttää samalta. Ne tehdään samalla rakenteella. Meillä on sama strategia, samat näkökulmat ja se näkyy siinä taulun asettelussa. Palaa siihenkin kohta. Ja sitten viimeisenä tämä liima, jolla sitten sidotaan nämä eri organisaatiotasot, niin on tämmöinen sparraava johtaminen. Eli yksi semmoinen tulostavoite meidän nyt toimialan johtoryhmässä, jota me seurataan, on se, että kuinka meidän johtoryhmän jäsenet käy vierailemassa omien vastuualueidensa värjöttelyissä mukana ja sparraamassa ja oppimassa ja antamassa, keskustelemassa ja antamassa omia idiksiä. Tämä on ikään kuin nyt se menetelmä, mutta sitten kun puhutaan nyt tiedolla johtamisesta ja tietosisällöt kiinnostaa meitä erityisesti, niin käyn lyhyesti läpi tässä vielä, että mitä sitten sieltä löytyy sieltä meidän johtoryhmän taululta. Siinä on 4 kokonaisuutta. Ensinnäkin siinä, niin kuin kaikilla meidän toimialan whiteboardeilla, on kuvattu meidän strategia. Sitten meillä on oma kokonaisuus, joka keskittyy tähän resurssien allokointiin ja tuottavuuden johtamiseen. Ja tässä on jonkin verran elementtejä siitä, mitä Timo haastoi äsken. Sitten meillä on tämä varsinainen perinteinen niin kuin strategisten tavoitteiden osio. Ja sitten viimeisenä tämmöisen kehittämistyön johtaminen, erillisten kehittämishankkeiden hallinta. Strategiasta. Meidän varsinainen strategia, jota me toteutetaan, on Espoon kaupungin strategia, joka on tarinan muotoon tehty, Espoon tarina. Siitä me on johdettu tämmöinen oma nelikulmainen triple aim -johdannainen oma meidän, jota me kutsutaan strategiatimantiksi. Nyt juuri huomasin itse asiassa meidän puheenjohtajan jossain Twitter-päivityksessä, että Helsingillä on vähän samankaltainen tällä hetkellä. Eli tämä perinteinen triple aim on sitä, että on hyvä kustannustenhallinta, joka on tuolla oikealla ylhäällä. Sitten vasemmalla ylhäällä on tämä varsinainen terveys- ja hyvinvointihyöty, jota tavoitellaan. Ja sitten tämä, joka puuttuu vielä 15 vuotta sitten sosiaali- ja terveystoimien strategioista pitkälti. Eli tämä oikea alakulma on se asiakkaan itse kokema hyöty palvelusta. Ja sitten neljäntenä kulmana tässä on vielä sitten henkilöstö, hyvinvointi ja työn tuottavuus. Me ollaan isoja organisaatioita, joissa on paljon työntekijöitä. Tämä on se strategia. Ja se, miten se sitten asettuu tämmöiseen, nyt mä palaan tähän mun puheenvuoro-otsikkoon, että arvoa vai suoritteita. Meillä puhutaan sujuvasti asiakasarvosta. Ja se arvo, toisin kuin suorite, joka on vain tämmöinen suoraviivainen lukumäärällinen mittari tekemiselle, niin arvo on tämmöinen suhdeluku, output-input-suhdeluku. Ja nämä elementit, joka mun mielestä riittää, te varmaan kaikki olette nähneet erilaisia esityksiä, erilaista tämmöistä taloudellisuus, tehokkuus, vaikuttavuus, tuottavuus, häkkyröitä, jossa näitä termejä määritellään. Mun mielestä sosiaali- ja terveystoimeen riittää tämä kuva. Eli viivan alla se, mitä yritetään minimoida, on kustannukset. Se, mitä maksimoidaan, on hyvinvointihyöty, terveyshyöty ja sitten se asiakkaan itse kokema hyöty. Mutta tämä olisi vaillinainen, jos tuo viiva yläpuolella puuttuisi jompikumpi noista. Tästä tulee tämä triple aim. Ja mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa? Tämä on ihan vain tämmöinen highlight, meidän terveysasematoiminnan 2 vuoden kehitys tästä näkökulmasta katsottuna. Tämä oli voimakasta meidän terveysasematoiminnan uudistamisen aikaa. Me pystyttiin parissa vuodessa lisään käyntejä 20%
lyhentää odotusaikaa 34% ja happy or not asiakastyytyväisyys nousi myös yli 20%. Samanaikaisesti asiakaskohtaisesti reaaliset kustannukset laski yli 3%. Tämä on onnistumistarina ja tämän kaltaisia tarinoita me meidän organisaatiossa kerätään ja seurataan ja yhdessä jaetaan. Ja tästä sitten tulee arvoa asukkaalle. Eli asukasverorahoituksen kautta niin hyötyy siitä myös, että nämä kustannukset laskee, vaikkei hän sitten itse maksakaan suoraan käytön mukaan. Toi oli strategiaa ja sitä arvopohjaa, ja se siis näkyy tässä meidän whiteboardissa niin, että kaikilla on samat noi strategiaelementit samalla lailla esitettynä siinä vasemmassa reunassa. No sitten tullaan johtoryhmätasolle takaisin. Yksi suuri haaste sote-uudistuksessa tulee olemaan se, että kun pistetään erilaisia organisaatioita yhteen, erityisesti peruspuolen organisaatioita, joilla on erilaiset palveluvalikoimat, erilaiset määritelmät niissä, miten me saadaan kiinni siihen johtamiseen. Ihan perustuotannon määrien, että me pystytään tekemään allokointeja ja seurataan, ja meillä on käsitys siitä, että mikä palvelu meillä kasvaa ja mikä pienenee. Tämmöistä samanlaista työtä ja painia tiedän, että olen käynyt itse ja kaikki kollegani myös eri kaupungeissa ja kunnissa käy. Me on oikeastaan tänä keväänä päästy yhdenlaiseen välimaaliin tässä. Tässä näkyy meidän sosiaali- ja terveystoimen oikeastaan niin kuin koko tekeminen, koko budjetti. Meillä on tämmöinen tuoteperusteinen budjetti nyt valmiina. Meidän jokainen euro kohdentuu johonkin tosiasialliseen asiakastuotteelle. Ja ne kootaan yhteen, ja tässä näkyy se koko setti. Niitä on yhteensä noin 150 tuotetta. Ja jos tuosta otetaan pieni slice esiin, että mitä siinä on. Tässä on esimerkiksi lastensuojelu. Me nähdään, että se jakaantuu tuommoiseen reiluun 10 tuotteeseen. Tuossa näkyy eri vuosina suoritemäärät ja niiden kasvu. Sitten euromäärät, mitä niihin on uponnut, ja sen kasvu näkyy, ja tuo oikealla näkyy sitten yksikköhintojen kehitys. Tässä puuttuu nyt tuo otsikkorivi, huomasin tässä, mutta minä talousjohtajana katson erityisesti tuota oikeaa riviä tuolla, tuota liikennevaloriviä, jos vihreä kertoo, että tuottavuus on kasvanut 16-17 välillä, siis 17 ennusteen mukaan, useimmissa tuotteissa, joissain on laskua, mistä se johtuu, aloitetaan yhteinen keskustelu. Tämä on erittäin oleellinen väline, että me saadaan pysyä kasassa se meidän varsinainen mylly. Jossain vaiheessa kuulin esittelyn Nordean tämmöisestä tuloskorttimallista, ja heillä oli kaksi tuloskorttia samaan aikaisesti käytössä ainakin siihen aikaan. Toinen oli tämmöinen, että how to run the business, ja toinen oli, että how to change the business. Ja tämä puoli on meillä nimenomaan sitä how to run the business. Sitten tulee tämä how to change the business, eli strategiset tavoitteet. Nyt näissä tavoitteena on siis se, että nämä on tämmöisiä smartteja tavoitteita, eli täsmällisiä, jos on täsmälliset tavoitearvot. Näitä seurataan tiheesti, riippuen siitä värjöttelytiheydestä. Meidän johtoryhmän, tässä on esimerkkejä meidän johtoryhmän strategisista tavoitteista, näitä me seurataan kuukausittain. Ja sitä mukaan, kun homma on hanskassa, niin näitä tiputetaan pois ja otetaan jotain muuta mukaan. Nämä neljä saraketta on tässä nyt ne meidän strategian neljä kulmaa. Ja tällä samalla rakenteella meidän kaikki yksiköt ja tiimit määrittelee itselleensä ne strategiset tavoitteet. Ottaakseni pari highlightsia tuosta, niin esimerkiksi nämä hoitoon pääsyajat on oleellisia asioita asiakaskokemuksen näkökulmasta. Palvelujen laatupuolella on paljon tehtävää, ja se on se, missä me laahataan perässä ehkä eniten suhteessa semmoiseen tavoitetilaan. Eli tämmöiset hoidon vaikuttavuusmittarit on kovarasti nykyisillä tietoinfran kautta. Mutta anyway, meillä on monia hyviä mittareita, muun muassa lastensuojelun osalta. Ja esimerkkinä sinällään aika pieni, mutta yksittäinen strateginen juttu, joka on nostettu johtoryhmätasolle, on se, että on toi kolmas kohta tuossa, että on pyritty neuvolatoiminnassa maksimoimaan sitä semmoista työntekijälähtöistä muuta kuin näitä määräaikaistarkastustyötä. Ja sitä on seurattu johtoryhmässä. Henkilöstöhyvinvointiosuudessa me seurataan muun muassa
kuukausittain tai vähintään neljännesvuosittain meidän koko henkilöstön jaksamista, arjen sujuvuutta ja valmentaman johtamisen onnistumista. Hyvässä taloudenpidossa on totta kai niin kuin budjetti, pysyminen ja kriittisiä yksikkökustannuksia ja tällä hetkellä kikyn implementointia, jota me seurataan. Tältä näyttää siis strategiset tavoitteet. Tässä on yksi esimerkki T3 terveysasematoiminnassa. Äsken näytin sen mahtavat tulokset 2 vuoden ajalta. Nyt tässä näkyy myös haasteita. Tämä on ihan tuore kuva huhtikuun värjöttelystä. T3 on käynyt meillä kansallisesti tosi kovassa luvussa 12 vuorokaudessa viime syksynä, mutta nyt juuri parhaillaan meillä on siellä haastetta, jonka eteen me tehdään töitä. Viimeisenä hankkeiden hallinta. Johtoryhmänäkin on tarpeen, että me otetaan erityisiä hankkeita seurantaan tai tehdään yhdessä jotain kehittämistyötä. Siihen meillä on erilaisia välineitä. Ne, jotka on perehtynyt Lean-kehittämiseen, niin heillä on tuttu tämmöinen A3-malli. Eli ikään kuin puristetaan yksi ongelma, sen analyysi ja ratkaisu ja toimeenpano-ohjelma yhteen A3-paperiin, joka sitten soveltuu sinne visuaalisen johtamisen tauluun. Näitä meillä on myös johtoryhmätasolla. Tämä on kuvakaappaus jostain Googlen syövereistä. Oikeassa reunassa näkyy meidän, tämä on taas ihan aito print screeni meidän projektisalkusta, jossa meidän johtoryhmä seuraa meidän ICT-hankkeiden etenemistä, myös liikennevaloilla tuossa. Tuossa näkyy meidän Sotetin ICT-hankkeet. Näin. Eli tuossa näkyy se kokonaisuus, miten rakentuu, toivottavasti saitte käsityksen, miten rakentuu meillä johtaminen ja tiedolla johtaminen. Jos sitä jotenkin tällä yleisesti vielä arvioi, niin mä näen, että se vahvuus on siinä, että tämä on niin kuin aidosti osa sitä toimintaa ja aidosti meidän jokaisen johtajataso on sitoutunut tähän ja tätä tuetaan sisällä. Meillä on omaa sisäistä valmennusta ja sitten tämä mekanismi, että niin kuin ylemmän portaan johtaja käy värjöttelemään mukana siellä alemmalla portaalla, luo siihen sen jatkuvuuden. Ja mä uskon, että tämä tulee jatkumaan ja tulee olemaan myös kovaa valuuttaa, tämän tyylinen johtaminen siinä vaiheessa, kun aletaan oikeasti punnitseen julkisenkin sektorin kilpailukykyä soten myötä. Loppuu kuitenkin pari kysymystä tai pohdintaa. Eli jos tämän edellisen esitykseni otsikoin nyt uudelleen, että se oli tämmöistä tietynlaista niin kuin asiakasarvo perusteista johtamista ja sitä tapaa tehdä, niin mikä tästä näkökulmasta on nytten tulevaisuus? Tässä niin kuin teissäkin on varmaan iso osa ollut tai on töissä kunnallisessa sosiaali- ja terveydenhuollossa ja tiedätte sen peruslogiikan siellä, miten se toimii. Siellä sulautuu järjestäminen ja tuottaminen suloisesti ristiin rastiin ja se todellinen tietynlainen tilivelvollisuus kustannuksista niin on, sanotaan näin, aika erikoinen looginen kuvio, että aina uuden vuoden yönä tapahtuu suuri anteeksiantamus ja annetaan uudet määrärahat seuraavalle vuodelle. Nyt sote-uudistuksen myötä tilanne tulee muuttumaan merkittävästi. Järjestäminen ja tuottaminen, niiden erottaminen on jotain muuta kuin mitä nyt on ollut tämmöiset tila- ja tuottajamallit kaupunkien sisällä. Niin kuin paristakin syystä, että se ero on radikaali siinä mielessä, että se tuotanto, kun siitä tehdään ehkä jopa 40% sote-tuotannosta menee markkinaehtoiseen tuotantoon, niin se tuotannon erottaminen silloin siitä järjestämisestä on totaalista. Ja silloin se aidosti se asiakkaan arvo sille tuottajalle tulee mitatuksi rahassa, eli siinä rahoituksessa, jonka hän saa sitten siitä tehdystä työstä. Ja sitten toisellakin lailla tämä on erilainen. Että tämä järjestäjän rooli on minusta ehkä se niin kuin kiinnostavin ja miten se sanoisi, niin kuin vielä mystisin osa tätä sote-uudistusta. Nythän maakuntajärjestäjänä, joka vastaa palveluista, mutta ei itse tuota, ja siellä on iso osa siitä on markkinoiden päässä, niin hänellä on suuri vastuu järjestäjällä olla kärryillä väestön hyvinvoinnin ja terveyden kehittymisestä. Silloin tässä järjestelmässä ei ole enää nykyisen kunnallisen järjestelmän semmoista perusliimaa, semmoista luottamusta ja läheisyyttä, jossa voidaan tarpeen mukaan puuttua eri asioihin ja
hoitaa johtamista vähän sinne päin. Silloin sen oikeasti pitää pelittää niiden kapitaation rahoituskertoimien ja sopimusten palvelujen laadusta pitää olla oikeasti kohdillaan. Kuitenkin tämä järjestäjä ei pysty itse taas toisaalta arvottaan, että kuinka arvokkaaksi hän näkee sen palvelun, jota tämä palvelumassa tuottaa. Hän saa sen rahan valtiolta ja se on fiksattu summa. Hän lähtee vaan tähän summaan sitten maksimoimaan sitä. Tämä on suuri ero kunnalliseen palvelujen johtamiseen, jossa kuitenkin on aina kädessä se veroprosentin nousukortti. Ja tämmöisessä radikaalissa paradigmat uudistavassa uudessa mallissa niin on kyllä kiinnostava ja tärkeä seurata, että miten käy sen varsinaisen arvon muodostamisen, kannustimien ja johtamisen. Nyt mun kelloni vilkuttaa punaista, 20 minuuttia kulunut. Lopetan tähän. Kiitos. Hyvää päivää kaikille. Olen Jouni Koivuniemi ja tuun Lappeenrannan teknisestä yliopistosta. Ja, tarkoitukseni on kertoa, jatkaa oikeastaan aika hyvin näihin kahteen aiempaan puheenvuoroon siitä, että mitä me tutkimus- ja koulutusorganisaatioiden puolelta voisimme tehdä, jotta nuo tiedolla johtamisen asiat ja tietojen hyödyntäminen järkevästi ja fiksusti ja kestävästi voisi mennä sitten eteenpäin. Eli otsikkona minulla on tulevaisuuden sote-palvelujen johtaminen ja nyt nimenomaan se näkökulma, että miten koulutus voisi vastata muuttuviin osaamistarpeisiin. Ja ne, ketkä tunnette Lappeenrannan teknistä yliopistoa yhtään, niin tiedätte, että meillä ei mitään sote-alaan liittyvä tutkintoa siellä ole. Naapurissa on kyllä Saimaan ammattikorkeakoulu, missä sitä saa, mutta Lutti on insinööritalo ja tuotantotaloustalo ja kaupatiedetalo. Mutta tämä on nimenomaan nyt se osaamispohja, mitä me on nähty niin kuin tarpeelliseksi tuoda nyt tänne uudistuvan sote-palveluiden johtamisen kenttään. Ja itse asiassa käytännössä mä tuun tässä teille nyt kertomaan sitten niitä käytännön toimenpiteitä, mitä me ollaan koulutustuotteiden osalta nyt tässä sitten lähdössä tekemään. Ja olette varmaan nähneet monenlaisia kuvia siitä, että miten tämä sote-kenttä on muuttumassa. Ja tässä on edelleenkin yksi kuva siitä niistä mahdollisuusalueista ja trendeistä, mitä tähän alueeseen liittyy. Eli hoitoa aletaan saamaan niin kuin vähän aika monesta paikasta ja pelkästään sairaalasta. Ja mä nyt näin kaikkia käyn läpi. Poimin tietynlaisia esimerkkejä täältä. Hoito henkilökohtaistuu oikeasti aidosti. Eli esimerkiksi se, että jatkossa voidaan luotettavasti niin kuin löytää tapoja siihen, että oikeasti mun oma terveyskäyttäytyminen voisi vaikka heijastua niihin palveluhintoihin, mitä mä jatkossa tuun käyttämään. Että esimerkiksi tämmöisellä alueella on tapahtumassa paljon asioita. Mutta siellä trendien puolelta, niin jos tuon teknologia-alta nyt poimitaan edelleen tämä tieto ja data ja mietitään nyt sen esimarssia tässä viime aikoina, niin jos mä sieltä avaan tavallaan tietosisältöä, eli pelkästään tämä meihin niin kuin persoonaan liittyvät terveystietojen määrä arvioidaan tuplautuvan noin 3 kuukauden välein tässä tänä päivänä jo. Eli on selvää, että se on yksi tämmöinen tärkeä niin kuin tietoalue. Mutta sitten on niin kuin myöskin nämä tämmöiset, niin kuin sanotaanko mekanotermejä, tämmöiset palveluverkkodataat, mitä ehkä tässä aiemmassa esityksessä tuli niin kuin esiin. Eli mitä dataa siellä palvelusysteemin sisällä kertyy, kun me siellä toimitaan. Ja kolmas iso tämmöinen niin kuin datasetti liittyy sitten ihan siihen kaikkeen muuhun arkitietoon, mitä meidän toiminnan perusteella jää ja mistä myöskin sote-kenttä voisi isosti hyötyä. Esimerkiksi ainakin Suomessa saadaan reaaliaikaisesti tietää esimerkiksi se, että mitä on sähkön käyttödataa kotona tänä päivänä. Jos me seurattaisiin vaikka lemiläisen mummon sähkön käyttödataa reaaliajassa ja tiedätte, että tämä mummo käy saunassa joka päivä, niin tämä saunassa käyminen niin kuin näkyy sieltä datasta oikeasti. Mitä jos yhtenä päivänä sitä niin kuin, nähdäänkin, että siellä sauna sähkökiivus ei olekaan päällä, pitäisikö jonkun tehdä jotain. Mutta tämä on niin esimerkki nyt sitten siitä, että kun tätä sote-liitännässä dataa rikastetaan erityyppisillä tietoaineistolla, niin voidaan taas päässä niin kehittämään taas niin erityyppisiä ja parempia palveluita ja palveluohjausta. Ja tämä on hyvin leimallista tähän niin teknologiatrendeihin niin tällä hetkellä tänä päivänä. Ja mutta tämä toimintakenttä laajasti nyt on ollut sit se pohja, jonka perusteella tuossa meidän talossa on lähdetty rakentamaan
uusia koulutustuotteita, ja jotka, tässä on niistä kaksi, jotka käynnistyy nyt ensi syksynä ensimmäistä kertaa, ja tulen tässä nyt puhumaan enemmän tuosta vasemman puolesta, eli SOTE-DI-koulutusohjelmasta, eli sosiaali- ja terveyspalvelujen tuotannon DI-ohjelma, joka oikein kiteyttäen tarkoittaa sitä, että me koulutetaan osaajia, jotka voivat tuoda insinöörilogiikkaa sote-kentälle. MBAN on toinen DI-ohjelma, eli Business Analytiikan DI-ohjelma, englanninkielinen ohjelma, jossa taas koulutetaan analytiikan mallintamisen osaajia. Eli juuri niitä henkilöitä, jotka voivat ja osaavat murskata sitä dataa näiltä kolmelta alueelta, mitä mä äsken tuossa kuvasin. Mutta jos palataan takaisin tuohon SOTE-DI-ohjelman suuntaan, niin sen kantava idea on se, että se on tuotantotalouden diplomi-insinöörin tutkinto, eli tuotantotaloushan on organisaation ja verkostojen tuotannollista ja taloudellista toimintaa tarkasteleva ala. Tämä on meille uusi avaus siinä mielessä, että tuotantotaloustutkintoja kyllä on ollut aiemminkin, mutta nyt tässä koulutustuotteessa tämä osaaminen räätälöidään sote-kentän käyttöön. Meille sote-kenttä on, tai ymmärrämme sen laajasti, eli puhutaan julkisesta yksityisestä palvelutuotannosta, teknologioista ja siihen liittyvien tuotteiden palveluiden tuotannosta ja kuluttamisesta. Ja mitä tämä tämmöinen meidän mielestä SOTE-DI sitten on? Eli nyt se koulutustuote, mikä ensi syksynä käynnistyy, niin tällä profiililla olevia henkilöitä tulemme kouluttamaan ja mielellään kuuntelen kommentteja, olemme oikealla polulla. Itse luotamme siihen kyllä täysin, että olemme sillä, mutta tätä se niin kuin tarkoittaa. Eli SOTE-DI on tuotantotalouden työkalupakilla varustettu palvelutuotannon uudistaja. Eli tässä ohjelmassa on nimenomaan haluttu ottaa etunojaa niinä ratkaisukeinoina, jolla sote-alan palvelutuotantoa ja kuluttamista voidaan viedä kestävämpään suuntaan. Eli kääntäen se toisinpäin, eli esimerkiksi meitä on kielletty kouluttamasta ja opettamasta esimerkiksi hierarkisia organisaatiorakenteita. Ne eivät ole tätä päivää. Älkää opettako niitä. SOTE-DI tuntee sote-systeemin liiketoimintateknologia ja asiakasnäkökulmista. Eli tämä on nyt siinä mielessä uutta niin kuin meidän talon koulutustuotteisiin, eli on uskallettu ottaa tämmöinen ikään kuin, no toimialasana on väärä, mutta tavallaan tämmöinen niin kuin sektoripohjainen fokus niin kuin tähän koulutukseen. Tässä ohjelmassa sitä kokeillaan ja tarkoittaa käytännössä sitä, että erään sote-alan johtajan termein peto esille. Eli tässä kahden vuoden koulutusputkessa niin kuin alusta lähtien se opiskelijajoukko tulee altistetuksi niille trendeille ja haasteille ja tulevaisuussuunnille, mitä tuota ala koskettaa. Eli uskomme siihen, että he on tätä kautta sitten valmiimpia rakentamaan niitä toimivia uusia ratkaisuja sitten siellä käytännön työelämäarjessa. SOTE-DI ei osaa tuottaa ratkaisuja. Eli jos vähän karrikoiden sanotaan, että lääkäri huoltaa korjaa ihmistä, niin SOTE-DI huoltaa, korjaa, kehittää palveluita, prosesseja ja toimintatapoja. Parhaimmillaan oikein hyvä työpari lääkärille toivon mukaan tulevaisuudessa. Ja työllistymiskenttä, jos mietitään, niin viittasin tuohon laajaan sote-alan niin kuin ymmärrykseen, mitä se meille tarkoittaa, niin mutta tyypillisesti SOTE-DI työllistyy sitten kehittämis- ja johtamistehtävin yksityisen julkisella sektorilla. Ja olisi käytännössä vaikuttamassa siihen, että niitä uusia palveluita ja fiksuja prosesseja saadaan sitten niin kuin kehitettyä ja jalkautettua käytäntöön. Ihan tiivisti, mitä tarkoittaa tämmöinen DI-ohjelma, eli tämä on sisäänotto 20 henkilöä vuodessa tällä hetkellä, ensimmäisen kierroksen opiskelijat on valittu, oikein mukava tuntuinen porukka tulossa mukaan, opinnot kestää 2 vuotta, ja tämä on suunniteltu päätoimisesti opiskeleville. Tässä sivussa on tullut selkeästi esille myöskin se, että kun tämä SOTE-DI-ajatus tuli julkisuuteen tuossa viime syksyllä, syksynä, että tällaista ollaan tekemässä, niin tuli paljon yhteydenottoja myöskin siitä, että joku, jolla on joku aiempi sote-alan tutkinto, että voinko tulla tähän ohjelmaan. Tässä paketoituun ohjelmaan sote-alan tutkinnon omaavat eivät voi tulla, mutta tämä viesti on otettu vahvasti kyllä vastaan, että minkälaista täydentävää koulutustarjontaa siellä pitäisi tarjota.
Eli sote-day on tarkoitettu henkilöille, kellä jo on jonkunlaista pohjaa siihen insinöörimäiseen ajatteluun, eli tekniikakandidaatin tai AMK-insinöörin tutkintoja pohjalla. Ja tässä on tarkoitus yhdistää sitten talouden ja tietotekniikan ja johtamisen opintoja. Ja edelleen korostan sitä ratkaisuhakuisuutta, eli joka ikisellä kurssilla pyritään tuottamaan sitten isompia tai pienempiä ratkaisuja tänne kentän haasteisiin. Ja tavallaan nyt tämä koko ohjelman semmoinen koulutuksellinen sävy nimenomaan liittyy sitten tavallaan tähän niin kuin uudistamishenkeen, että pyritään nimenomaan niin kuin sitten tuomaan niitä toimivia uusia ajattelumalleja ja ratkaisuja sitten käytäntöön. Tiedämme, että tämä on aika iso haaste aika monessa organisaatiossa, jos mennään niin kuin sitä totunnaisia toimintakulttuuria muuttamaan, mutta uskomme siihen, että tämän tyyppisiä henkilöitä tarvitaan kentälle lisää. Jos me vähän rautan sitä, että mitä tämä me voidaan ohjelmaa ne tietynlaiset osaamistavoitteet, mutta sen minä hyppään tässä kohtaa yli. Mutta jos avaan niitä osaamisalueita vielä hiukan, että mitä tämän ohjelman opiskelijat mukaansa saavat tästä 2-vuotisesta ohjelmasta, niin toi oranssi vasemmalla puolella laatikko kertoo sitä, että tuotantotalouden menetelmä, prosessiosaaminen, yksi keskeinen alue. Eli tavallaan tältä pohjalta meidän talossa on niin kuin vahvat perinteet ja osaamista tuoda tätä puolta niin kuin koulutuksen kautta esille ja tutkimuksen kautta. Eli puhutaan toimitusketjujen prosessien johtamisesta, liiketoimintamalleista, kestävistä liiketoimintamalleista, kustannusjohtamisesta, suorituskyvyn johtamisesta, johtaminen, strategia yleensä, päätöksenteko, palvelumuotoilu, tämän tyyppisiä teemoja. Eli semmoisia perinteisiä tuotantotalouteen liittyviä asiakokonaisuuksia. Toinen iso asia on tuo sosiaali- ja terveyspalvelualan tulevaisuus, eli tämä on nyt se lohko, eli peto esille, eli tuodaan opiskelijoille esille niitä haasteita ja trendejä, mitä Suomessa tähän toimintakenttään liittyy. Kerrotaan, miten kotimainen sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmä toimii, millä logiikalla se toimii. Tuodaan kansainvälisiä esimerkkejä. Ja sitten on tämä niin hyvinvointi- ja terveysteknologiapuoli on yksi iso kokonaisuus. Ja tämä palanen on tarkoitus rakentaa sillä tavalla, että siellä olisi erinäisiin aiheisiin avaamassa valitut toimijat kentältä yrityksistä ja julkisen puolen organisaatioista. Ja myöskin sitten niin tutkimusyhteistyökumppanien kautta. Eli tuo sininen laatikko oli sitä, mitä meidän talosta niin osaamista ei koulutuksen osalta löydy. Mutta nimenomaan tuossa on tarkoitus rakentaa sitä konkreettista kytköstä sinne arkeen, niihin organisaatioihin, joihin nämä ohjelman opiskelijat sitten toivon mukaan tulevat työllistymään. Kolmas osuus liittyy liiketoimintasovellettuun tietotekniikkaan, analytiikkaan, ja sen alla puhutaan sitten niin kuin siitä digitalisaatiosta käytännössä, business- ja data-analytiikasta ja sitten ohjelmisto- ja sovellusinnovaatioista. Ja kun mä mainitsin tuossa aiemmin nyt tämän meidän toisen DEI-ohjelman, missä tämä analytiikka oli se niin kuin pääteema erilaisten metodien kautta, niin tässä sote-DEI-ohjelmassa opiskelijat sitten niin kuin hyödyntävät joitakin kursseja sieltä sen analytiikka-ohjelman niin kuin alta. Eli tulevat tietoisiksi tietyistä menetelmistä, joilla sitä dataa voidaan sitten käytäntöön murskata, mutta heistä ei tässä sote-DEI-ohjelmassa kehity niin kuin analytiikan ammattilaisia suoranaisesti. Neljäs iso teema on se, että haluamme avata tulevaisuuden osaajille sitä sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää nimenomaan tuotantojärjestelmänä systeeminä. Ei ole hirveän hedelmistä puhua yksittäisistä sovelluksista ja applikaatiosta ja palvelusta pelkästään, vaan ne tuottavuuden kannalta, tehokkuuden kannalta järkevät ratkaisut useimmiten rakennetaan siellä enemmän niin kuin palvelukokonaisuuksien tasolla. Ja siihen liittyy myöskin nämä kolikon kaksi kääntöpuolta, eli palvelukokonaisuuksien suunnittelu, mitä se tarkoittaa, ja sitten myöskin palvelukokonaisuuksien hankinta, jos satut vaikka työllistymään sinne niin kuin ostopuolelle. Eli tarkoitus on avata niin kuin nämä molemmat puolet sitten, että se tulee niin kuin tutuksi tässä ohjelman alla. Ja sitten on tämä palveluliiketoimintamallien
toimintana sitten niin kuin tämän sote-alaan liittyvien palveluiden tuottaminen ja hyödyntäminen. Jos ne oppimistavoitteet, minkä mä sivuutin tuossa äskeisellä kalvolla, kiiteytetään kolmeen asiaan, niin ne olisi nyt tässä ohjelmassa tämä palvelusysteemin tuntemus yhdistettynä tuotantotalouden menetelmäosaamiseen ja sitten kykyyn tuottaa ratkaisuja niihin isompiin tai pienempiin ongelmiin, mitä sieltä kentän yhteistyöorganisaatioiden kautta tulee. Ja edelleen se, että tarkoituksena on kouluttaa palvelujärjestelmän uudistajia, ratkaisukeskeinen lähestymistapa. Monialainen tiimityö tuossa viittaa siihen, että esimerkiksi yhden opintomoduulin osalta tehdä yhteistyötä Saimaan ammattikorkeakoulun kanssa. Molemmilla on oma kurssi, mutta se toteutus on yhteinen, eli siinä yhteisessä toteutuksessa kohtaavat sote-DI-opiskelijat ja sitten ylemmän AMK:n sote-alan opiskelijat. Eli taas kosketus sitten niin kuin tähän sote-alan niin kuin arkeen tämän tyyppisen niin kuin yhteistyömallin kautta. Sitten tuo läheinen yhteistyö sosiaali- ja terveysalan palveluteknologiaorganisaatioiden kautta, eli ohjelmaan on tulossa mukaan, käytän termiä kummi-organisaatiot, mutta sitoutumisen aste on sieltä lupa käyttää organisaation logoa ohjelman markkinoinnissa. Toisessa ääripäässä on tavallaan tämmöinen lupaus työllistää ohjelmasta valmistuvia opiskelijoita. Ja siihen väliin toki sitten liittyy sitten ne, että saadaan sieltä oikeita bisnesdataa eri kursseilla hyödynnettäväksi ja saadaan niitä ongelmia ratkaistavaksi ja näin päin pois. Mutta rakennetaan, tavoitteen rakentaa tätä yhteistyötä ohjelman tasolla ja sitten mahdollisuuksien mukaan joka ikisen kurssin osalta, mitä ohjelmaan sisältyy. No niin, kurssiaikataulu, mikä varmaan kurssiniminä nyt hirveän selvästi sen taakse näy, mutta tästä halusin kertoa sen verran, että on tietty joukko kaikille yhteisiä kursseja tässä, ja sitten kun mennään syventymisopintojen suuntaan, niin on kaksi vaihtoehtoa. Toinen on kustannusjohtaminen, eli sanotaan tämmöinen sote-controller, voisi olla tyypillisesti semmoinen niin kuin henkilö, mitä ohjelmassa valmistuu. Ja toinen syventymisalue on palveluliiketoiminnan johtaminen, jossa täällä sinällään niin kuin kustannusosaamisella on pienempi rooli, mutta enemmänkin korostuu sitten niin kuin ne palveluinnovaatiot, liiketoimintamallit ja niiden palvelukokonaisuuksien johtaminen. Ja näitä kurssien välille on rakennettu tietynlaisia, sanotaan semmoisia loogisia polkuja, jotka kehittää sitä osaamista eteenpäin. Eli koko juttu käynnistyy ensi syksynä sillä, että tämä Peto esille -kurssi käynnistyy, eli virasta nimeltään sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmät -niminen kurssi, jossa sitten kentän asiantuntijat on avaamassa sitä järjestelmää eri näkökulmista. Tätä seuraa tämmöinen ratkaisukurssi, jossa sitten lähdetään niin kuin jo tuottamaan niin kuin niitä ratkaisuja tänne kentälle. Ja siellä on taas kaksi moduulia, digitaalinen toiminnanohjaus ja sitten toinen on sähköiset palvelut ja palvelumuotoilu. Ja tätä polkua voi sitten seurata, riippuen mitä valintoja tehdään, niin tämmöinen mobiilisovellus, kurssi, jossa rakennetaan mobiilisovelluksia tähän alan liittyen, ja sitten viime vaiheessa sitten tämä diplomityö eli opinnäytetyö. Eli myöskin tällä niin ohjelman ohjaamisen tasolla, niin tavallaan nyt opiskelijat eivät ole suorittamassa yksittäisiä kursseja, vaan tarkoitus on tavallaan ravistella heitä hereille, että he ovat tässä ohjelmassa rakentamassa itsellensä mielenkiintoista työpaikkaa tulevaisuuteen. Ja tämä ei ole aina läheskään selvää, varsinkin jos mietitään nuorempia opiskelijoita, niin aika monet on suorittamassa hakemassa arvosanoja. Tästä halutaan ottaa askel eteenpäin, että olkaa hei hereillä alusta lähtien, te rakennatte työpaikkaa itsellenne. Vielä yksi hässäkäkuva tähän loppuun, niin tämän kuvan on tarkoitus kertoa tällaisesta, sanotaan sote-alan liittyvästä tutkimuskehittämisekosysteemikuvaa Etelä-Karjalassa ja niiden kumppanien kautta, ketä on mukana. Eli viesti tässä on nyt sitten se, että tämä SoteDay-ohjelma istutetaan osaksi tätä meidän jo toimivaa tutkimuskehittämistoimintaa tähän alaan liittyen ja myöskin toisinpäin tämän ohjelman pointteri ei tuolla näy, mutta tuo suorakaide oranssi laatikko tuolla ylhäällä on niin kuin tämä ohjelma linkki tähän kokonaisuuteen, eli ei ole nähty järkevissä rakentaa tavallaan erillisiä koulutuselementtejä, vaan se pitää liittää osaksi tämä meidän muuta kokonaisuutta ja toimintaa.
Me vielä palaan siihen oikeastaan, mistä aloitin. Eli tässä koulutustuotteessa, mikä on tällä tavalla rakennettu, niin todellakin se päätavoite on saada tai kouluttaa sitä insinöörilogiikalla ajattelevia asiantuntijoita kentälle, joka tarkoittaa tosissaan sitä, että ne sisäänhakijat on sitten tekniikan kandidaatteja ja AMK-insinöörejä. Ja hyvin ajankohtainen tilanne, eli ensi syksynä juna lähtee liikkeelle ja oikeastihan aika näyttää, että miten me tässä onnistutaan, mutta tällaisella kokonaisuudella lähdemme liikkeelle ja olemme valmiita myöskin sitten esimerkiksi sisältöjen osalta asiaa sitten viemään sellaisen suuntaan, mitä nämä kokemukset sitten taas niin kuin palautetta meille antaa. Työllistymismahdollisuuksien mielessä niin tuotantalon diplomi-insinöörit LUTista valmistuneena, he on perinteisesti työllistynyt älyttömän hyvin. Ja näkisin niin, että tässä kun meillä on vielä tämmöinen sektorifokus, niin en usko, että ainakaan huonompaan suuntaan ollaan siltä osin menossa. Ja punainen valo vilkkuu, eli kiitoksia aikanaan kaikille. No niin, nyt meillä on vielä hyvin aikaa kysymyksille. Me ollaan saatu Timolta piiskaa siitä, vähän niin kuin, että vauhtia masinaan. Sotelaiset täytyy vähän uudistua ja muuttua. Ja Markus on kertonut Espoon hyviä arjen kokemuksia johtamisesta ja sitten mentiin tähän insinöörien kouluttamiseen. Tuli vähän sillä että muitakin tarvitaan kuin insinöörejä. Mutta nyt sana on sillä vapaa, että toivon, että käytätte hyvä yleisö tämän ajan hyväksenne ja kysytte meidän sohvamiehiltä hyviä kysymyksiä. Perunat. Kiitos. Kiitos puheenvuoroista ja mä oon Kirsi Kanerva Poranen Keravalta ja mua oikeastaan tämä viimeinen puheenvuoro sai mut hereille. Mä oon itse opiskellut tuolla Itä-Suomen yliopistossa terveyshallintoa ja nyt oon siirtynyt Vaasaan, jatkan siellä maisteriohjelmassa. Ja tää oli oikeastaan aika havahduttava ja pysäyttävä tämä ajatus, että sote-ammattilaisista tai sen nimikeen, mitä niin kuin olette ajatellut käyttää. Ja menin katsomaan teidän nettisivuja. Itse olen siis terveydenhoitaja pohjakoulutukselta, niin puhutaan tulevaisuuden sote-ammattilaisista. Niin olisiko paremminkin tämmöisen tulevaisuuden niin kuin hyvinvointiteknologian ammattilaiset tai jotain muuta vastaavaa, että teidän ohjelma, koulutusohjelma vaikutti hyvin paljon samankaltaiselta, mitä on terveyshallinnossa tai terveystaloustieteessä noin muilta osin kuin sen teknologian osalta. Että mä en tiedä, itse vaan katoin häkeltyneenä, että millä tavalla sieltä tulee sote-ammattilaisia muuten kuin teknologia. Tämä nyt pisti vähän miettimään. Kiitos. Joo. Nimenomaan se, palaan taas insinööritermiin. Eli tavallaan niin kuin se päänäkökulma kuitenkin se, että ohjelmasta valmistuisi insinöörimäisesti ajattelivia ihmisiä, joilla on sitten uusia työkaluja käytössään. Eli tavallaan se semmoinen ei ole tarkoitus väittää, että niin kuin sote-alan ammattilaisia sen sote-sisältöjen kautta, vaan nimenomaan tämän niin kuin tuotantotalouteen liittyvän menetelmistön kautta. Eli taas niin kuin jos miettii taas sitä, että niin kuin työllistymistä käytännön työelämään, niin vaikka julkiselle puolelle, niin voisin kuvitella ohjelmasta valmistuvia henkilöitä hyvänä työpareina vaikka niille nimenomaan sote-puolen ammattilaisille. Eli sanotaanko näin päin, että tässä ohjelmassa niin kuin koimme helpommaksi avata insinööreille jossain määrin sitä, että millä logiikalla sote-järjestelmä toimii, kuin se, että rakentaa asia toisinpäin. Moi, Salosen Henna Helsingin kaupungilta. Oikeastaan tuohon sote-DI-asiaan halusin sanoa sen, musta se kuulosti ihan tosi hienolta ajatukselta. Mä oon itse yhteiskuntatieteen maisteri ja käynyt tuotantotalouden perusteet nyt tässä keväällä. Ajattelen, että se on kyllä ihan todella tervetullut näkökulma tähän sote-kehittämiseen, että nimenomaan sitä insinööriajattelua sinne lisää. Muita kommentteja tai kysymyksiä? Mä voin sopivasti käyttää hyväkseni. Siellä oli. Voiko terveydenhuollon tarvittavat säästöt tehdä lisäämällä todennäköisyyttä, jolla ihmiset eivät ylipäätään joudu sairaalaan? No niin. Mitäs Timo sanoo? Tämä on
tietysti sellainen kysymys, josta voitaisiin keskustella yksi, toinen, kaksi tuntia. Ilman muuta, jos joku tauti kyetään ehkäisemään, niin sen kyseisen taudin osalta ei sitä resurssia sitten ainakaan sen taudin hoitoon tarvitse sitten satsata. Se, mikä tuo näissä haasteen, on se, että jokuhan meidät aina täältä pois siivoo. Eli tavalla tai toisella me multiin päädytään, haluttiin tai ei. Ja nämä kilpailevat syyt aiheuttaa semmoisen hienoisen ongelman tähän, että toki ne asiat, mitkä voidaan ihmiset omien valintojen kautta laittaa tekemään niin, että nämä kyseiset ongelmat poistuu heidän ongelmalistaltaan, niin ilman muuta kannattaa näin toimia, mutta se ei putsaa koko ongelmaa. Eli se, että jos me onnistutaan ehkäisemään jotkut jutut, niin toki se vapauttaa resursseja sitten kaikkeen muuhun, mitä voidaan tehdä. Mutta merkittävä kysymys oikeastaan on se, että kuinka se tehdään. Me voidaan laskea esimerkiksi kyllä helposti se, että kuinka paljon keuhkosyövän hoitaminen maksaa. Tai voidaan laskea se, että kuinka paljon BMI:n ylitys tietyn lukuarvon yli tuo lisäkustannuksia johonkin, tai kuinka paljon diabetes tuo lisäkustannuksia. Mutta se tieto ei vielä ihan hirveästi helpota meitä, kun jonkun viisaan pitäisi tulla kertomaan, että no, miten me saadaan ihmiset käyttäytymään niin, että näitä ongelmia ei esiinny. Meillä on olemassa varsin toimivia ratkaisuja, niin kuin esimerkiksi vaikka veropolitiikka. Raha on yleensä sellainen, mikä pistää ihmiset tekemään toisenlaisia valintoja, mutta sitten me ei voida myöskään samaan hengenvetoon unohtaa sitä, että me ollaan kaikki aika erilaisia yksilöitä ja me tehdään omia valintoja. Eli se, mikä toimii yhdelle, ei toimi toiselle. Ja näin ollen se, että kuinka paljon satsataan jonkun ongelman ehkäisyyn, pitää osata kanssa laskea, ja se ei olekaan sitten enää kovin helppo juttu. Ja sellaisia asioita, millä on kausaalirelaatio, eli syy-seuraussuhde, ja pystyttäisiin oikeasti määrittää se, että millä kustannuksella me pystytään ehkäisemään joku asia, niin jos teillä on siihen hyvää tietämystä, niin kernaasti otan sitä vastaan. Sellaisten tutkimusten tekeminen tutkimusasetelman kautta on todella haastavaa ja erityisesti kallista, eli jos teillä on rahaa, niin tulkaa antamaan, niin me kyllä niitä lasketaan. Mutta aivan ehdottomasti totta kai ennaltaehkäisy on tapa välttää ongelmia ihan sanan varsinaisessa merkityksessä. Ja jos ongelma vältetään, niin siitä koituvat kustannuksetkin vältetään. Mä katson tuossa tuonne seinään, viestiseinälle. Tuossa oli aikaisemmin kysytty, että varmaan lähinnä niin kuin Markuksen esitystä ajatellen, oletko tutkinut, mitä muissa kaupungeissa tapahtuu tiedonjohtamisen saralla ja hyödynnetäänkö tutkittua tietoa tarpeeksi? Joo. Mä luulen, että tämä tiedolla johtamisotsikon alle voi pistää niin kuin tosi ison osan itse asiassa nyt tämmöiseen niin kuin sote-uudistukseenkin liittyvää tämmöiseen niin kuin sote-sektorin uudistamistyöhön. Että kyllähän tämä niin kuin pitkälti johtamisen osalta me puhutaan siitä niin kuin tietorakenteiden kypsyydestä ja niin kuin siitä informaatioarvosta. No toki niin kuin seurailen paljon, mitä muissakin kaupungeissa tapahtuu ja tosi paljon tapahtuu. Yhden esimerkin siitä huolimatta, että olen Espoosta ja emme ole mukana Apotissa Uudeltamaalta, niin nostasin tämän Apotti-hankkeen, joka itse asiassa niin kuin mun näkökulmasta katsottuna on vain toissijaisesti tietojärjestelmähanke ja ensisijaisesti niin kuin toiminnan uudelleen strukturointi ja nimenomaan sitä kautta sen tietopohjan luominen. Siinä mun esityksessä oli se, että mistä se tieto rakentuu, niin alimpana sen strategian jälkeen oli se asiakassegmentointi ja se palveluarkkitehtuurin luominen, niin siitä Apotin 500 miljoonasta, niin semmoinen 256 miljoonaa menee tähän. Tämä oli vitsi. Vielä tuolta viestiseinältä kysytäänkin tästä SoteDI-koulutuksesta, että miten sote-osaajia laajemmin myös kannattaisi avata sitä koulutusta myös muille kuin insinööreille? Kyllä joo, olemme samaa mieltä. Eli tuossa taisin jollain tavalla viitata puheenvuoron aikana siihen, että nimenomaan tuli paljon yhteydenottoja siitä, että jos oli joku sote-alan tutkinto pohjalla, niin voinko tulla tähän ohjelmaan. Niin juuri tässä muodossaan tähän ohjelmaan niin kun,
niin kuin sanoin, ei voi tulla, mutta olemme pohtimassa sitä, että mikä olisi meidän niin kuin rahkeet vastata tavallaan niin kuin tähän, tämän niin kuin sektorin tarpeisiin. Mutta silleen tämä on niin kuin lähtökohta on täysin erilainen, eli tavallaan nyt se meille niin kuin tutumpi alue on se, että kun me on koulutu diplomi-insinööriä niin tekniikan pohjalta niin kuin aiemmin, niin tämä oli tavallaan se osaamispohja, minkä päälle tämä nykyinen, mitä mä kuvasin, niin kuin on lähdetty rakentamaan. Mutta jos se tausta on sitten se, että siellä ei ole mitään kosketusta välttämättä jollain sote-alan tutkinnon omaavalla niin kuin siihen niin kuin teknologia- ja tekniikkapuoleen, niin lähtötilanne on täysin erilainen. Että se tavallaan niin kuin se haastaa myöskin meidän talon tavallaan siinä osaamismielessä, jos tämmöistä lähdettäisiin niin kuin tekemään, niin se tarkoittaisi myöskin rakenteeltaan ja yhteistyösuhteeltaan niin kuin vähän erilaista kuviota. Tuossa ennen esitysten alkua juttelin Timon kanssa tästä hieman tästä yritysten johtamisesta, jos ajatellaan nyt näitä sote-keskuksia, joita tulevaisuudessa yhtiöitetään ja siihen liittyviä johtamishaasteita, niin hyvä kuulla teidän jokaisen niin kuin pohdintaan siitä, että kuinka iso haaste se oikeasti on näissä tulevissa sote-yhtiöissä se, että sote-alan ammattilaiset ei välttämättä hyväksy johtajaksi sellaista, jolla ei ole sote-taustaa. Jos vaikka Timo aloittaa. Niin tämä on myös kyllä yksi sellainen kysymys, mikä on jännä juttu, että tuskin millään muulla toimialalla, esimerkiksi vaikka laivanrakennuspuolella, niin jokaisella pallilla istuu levyseppähitsaaja, vaan kyllä siellä talouspuolta hoitaa talouspuolen osaaja ja sitten levyseppän hommia hoitaa levyseppä ja sisustuksen hoitaa sellainen, joka on siihen vihkiytynyt. Yleensä se on varmaan aika paljon kauniimpi se firman niin kuin toiminta siinä tilanteessa. Se tuo myös sille niin kuin edellytykset. Nyt kun tutkaillaan tulevaisuutta ja mietitään sitä, että me yhtiöitetään kaikki suoravalinnan palveluiden toiminta, niin se luo aikamoisen paineen esimerkiksi vaikka jollekin terveysasemalle tai terveyskeskukselle, jos otetaan koko organisaatio, siitä, että miten sitä liiketaloudellisesti ja ammatillisesti johdetaan sitten ammattimaisesti niin, että se säilyy hengissä seuraavaan tilikauteen asti. Eli jos sitä hoidetaan niin kuin joissain paikoissa, tällä hetkellä aika monessakin, eli se talouden johtaminen on lähinnä semmoista, mitenköhän se nyt kauniisti sanoisi, sellaista näytelmää, kunnanvaltuustojen kanssa siitä, että no meillä nyt meni budjetti vähän yli, mutta kyllähän te ymmärrätte, että oli semmoisia potilaita ja sitten itse asiassa meidän johtajaylilääkärinkin piti saada uusi auto alle. Ja se maksoi aika paljon, niin sitten se löytyy sieltä kunnanvaltuustosta se, koska niistä omista tiluksista halutaan pitää kiinni sen sijaan, että sanottaisiin, että no ei me enää hoideta tätä noin. Ne voisi sanoakaan niin, koska kunnan on pakko järjestää sen, niin se raha löytyy aina jostain. Yritysmaailmassa tämä vastaava tilanne on sillä tavalla, että kun todetaan siellä, että oho, nyt ollaankin miinuksella aika rankasti, niin että lähdetäänkö me yrittää lainarahoitusta jostain vai viedäänkö me tämä konkurssiin. Jos me haetaan lainarahoitus jostain, niin meidän pitää pystyä ensi vuonna tekemään sillä tavalla tulosta, että me selvitään sitä lainasta. Ja nämä kysymykset on ihan erilaisia kuin mitä tällä hetkellä niissä keskuksissa töissä olevat painiskelee, minkä parissa ne painiskelee. Eli paras ratkaisu siihen on palkata ammattilainen tekee ammattilaisen hommat, eikä yrittää tehdä kaikkea itse. No jos tästä jatkaa, niin jos sitten otetaan empiriaa, mitä tieteilijänä varmaan arvostat, niin tehdään empirian tutkimus, että miten menestyneimmät terveysjätit Suomessa, mikä on koulutus toimareilla? Tuosta kun lähtee suurimpia luettelemaan, niin eikö siellä valtaosa on lääkäritaustaisia? Mä niin kuin en lähtisi kategorisesti ajattelemaan, että se on erillinen professio sinällään, tai niin kuin, että sillä niin kuin professio taustalla olisi se merkittävin merkitys. Että mä näen niin kuin, jotenkin mä näen oleellisena sen, että kun lähdetään markkinalähtöiseen toimintaan, niin silloin siinä niin kuin ykköskärkenä pitää olla henkilö, joka osaa sen yrittäjätoiminnan. Että se ei ole sinällään niin kuin teknistä suorittamista, vaan siinä pitää olla se, osata se rock and roll ja saada siinä tuloksia. Ja tässä mielessä niin mä näen, että jos puheenjohtaja pikkusen suvaitsee niin kuin mennä samaan, vähän laajata teemaa, että se, että, joka liittyy vähän niin kuin samaan kysymykseen, on se, että voiko julkiset pärjätä, julkisomisteiset tulevaisuudessa, eli nykyiset julkiset kuntaorganisaatiot, sitten yksityisiä vastaan, niin
Julkisella puolella on tosi paljon hyviä kilpailuetuja, jos sote-keskuskonseptista tulee laaja, mikä se nyt näyttäisi tulevan. Ei se ole sellaista bisnestä, mitä nyt nuo lääkäritalot tekevät. Se on sitä, mitä me itse asiassa nyt tehdään. Eli meillä on tämmöisiä etuja, mutta sitten kun katsoo sitä yrityskuntaa, joka sitten on sen julkisen sektorin vastassa, niin se on itse asiassa niin kuin sen markkinamyllyn, sen kilpailun tulos. Siis ajan saatossa sieltä on tippunut jo monta kierrosta tai kerrosta pois, ja ne, jotka on nyt pystyssä, on ikään kuin sen evoluution kautta osoittautunut vahvimmiksi. Ja nyt sitten tässä mielessä niin se julkisen pitää lähteä niin kuin nollista, ja siellä ei ole mitään evoluutioa. Että tämä on niin kuin musta semmoinen jotenkin, niin kuin, jos mä ajattelen itseäni nyt vaikka maakuntapoliitikkona ja mietin, että minkälaista johtoa haluan julkisomisteiseen sote-keskukseen, niin kyllä siinä jotenkin kaipaa sitä varmuutta ja näyttöä siitä, että niin kuin saadaan semmoinen, joka osaa sen saada yrityksen kannattamaan, jolla on näyttöä, joka on niin kuin evoluution tulosta. Eli mun mielestä koulutuksesta 5. Palasin alkuperäiseen kysymykseen. Saako tähän ihan nopea reflektion? Kaikki meistä täällä olevistakin kykenee juoksemaan, mutta vaan ne, jotka on siihen erityisen harjautuneita ja vihkiintyneitä, pärjää kilparadoilla. Ei liene sattumaa se, että jotkut lääkäreistäkin hallitsevat niin kuin yritystaloutta. Sitä en suinkaan tarkoittanut, ettei tämmöisiäkin voisi olla. Ja ei ole myöskään sattumaa, että juuri ne henkilöt, jotka sitä hallitsee, ei ole siellä kunnallisella sektorilla, vaan pyörittävät bisnestä. Mutta meillä on myös, väittäisin, että jos me otettaisiin vähän isompi datasetti kuin tämä Markuksen kohtalaisen kapea, empiirinen, lähes introspektioon perustuva, riittä nelimarkkamainen tarkastelutapa, että otettaisiin niin maailmalta, niin kyllä se vaan niin on, että yleensä, toki me voidaan olla monista asioista kiinnostuneita. Mäkin olisin voinut vaikka harrastuksen vuoksi lukea itseni sydänkirurgiksi, mutta siitä huolimatta tehdä terveystaloustieteellistä tutkimusta tuolla. Ei se tarkoita sitä, ettenkö mä voisi osata jotain muitakin juttuja ja ettenkö mä voisi olla jopa parempi. Voi olla, että nämä kaiffarit on itse asiassa huomattavasti parempia liiketaloudellisissa hommissa kuin siinä, että ne olisi räpeltämässä jonkun ihmisten kanssa. Kiitos, ne ei ole. Se on hyvä, että ne pistää markkinoihin boostia. Tämä ei tarkoittanut mun puheenvuoro sitä, että nimenomaan pitäisi olla professiosidonnaiset, vaan sitä, että pitää katsoa se, että kun mennään markkinatalouden ehdoilla toimivaan ympäristöön, niin siellä pitää olla sellaiset ihmiset toimimassa, jotka sitä peliä osaa pelata. Ja nyt on pakko saada puolustautua. Oikeastaan semmoinen kommentti, että toki ajattelen itsekin niin, että se liiketaloudellinen osaaminen on aivan oleellista. Toisaalta se ei ole kyllä kiinni yhdestä tyypistä. Toimari on toki tärkeä, mutta että sehän on niin kuin isompi rakennelma se, mistä lähtee se, että pelittääkö jonkun niinkin ison puljun johtaminen, mitä vaikka meidän kotiorganisaatiot on. Että ei riitä se, että rekrytoitaisiin sinne joku tällainen sankariliikemieslääkäri. Että yksi tyyppi ei sitä pelasta, vaan sinne pitää syntyä kokonaan se johtamiskulttuuri ja olla se koko ketju kunnossa siellä. Nyt kun meillä oli teemana tässä osuudessa tämä tiedolla johtaminen, niin onko se niin, että yrityksissä jotenkin se ympäristön paine pakottaa siihen, että on pakko hyödyntää sitä tietoa paremmin kuin julkisella sektorilla? Ja ainakin näin tulkitsin teidän puheenvuorosta ja itsekin tunnistan sen arjessa, että ei ole niin kovaa painetta ja myöskään sitten ei ole saatavilla riittävän hyvää tietoa. Ole hyvä. Niin, tuohon tulee mieleen se, että yrityksessä varmaan selvempää ehkä tämmöinen sanotaan niin kuin, taloudellisen ajatteluun liittyen, että resursseja ei ole varaa hukata. Ja tieto on keskeinen resurssi, sille pitää tehdä jotain. Joo, kyllä tästä näkökulmasta niin se, että miten me kehitetään nyt meidän tietotuotantoa, niin me ei juurikaan ammenneta siitä, että paljon se tuo itse asiassa arvoa meidän firmalle, lisäarvoa ikään kuin tämän rahan kautta, liiketoiminnan kautta, meillä ei ole sitä logiikkaa. Ja oikeastaan semmoisena niin heittona tai kysymyksenä oikeastaan, että kuinka moni meidän tämmöinen tietoprojekti olisi toteutettu, jos me olisi oikeasti katsottu tota kautta, vaikka miettien tulevaisuutta sote-mallia, niin kuin sitä kautta, että kuinka paljon tämä oikeasti tuo meille viivan alle sit suhteessa maakunnan antamaan rahoitukseen tai valtion antamaan rahoitukseen. Eihän me ole viritetty meidän tietotuotantoa palveleen tämmöistä logiikkaa, tai tietotuotannon kehittämistä. Joo, Timo. Niin, kyllähän siis yrityksen elinehto on se, että se pysyy hengissä.
tautologisesti sanottuna. Ja se vaatii tietysti sitä, että osataan tuijottaa oikeita asioita. Mutta tiedolla johtaminen toki pitää paljon muutakin sisällään kuin vaan sen, että katsotaan, että mitä niin kuin se maksaa se homma, ja sitten tullaan aika lähelle niitä, mistä Markus Ohimennen mainitsi tuossa, eli siitä niin kuin laatupuolesta, ja nyt kun puhun kliinisestä laadusta, en siitä, että onko myyjä mukava vai ei, vaan siitä, että onko se tuote hyvä sen asiakkaan kannalta vai ei. Ja siinä niin kuin se tiedolla johtaminen nousee aika merkittävän asemaan. Meillä oli yksi nimeltä mainitsematon sairaala, en mene edes luokittelemaan sairaalan tasoa, jonka hoisi erästä potilasryhmää niin ruokottomasti, että se oli erässä meidän vertailututkimuksessa, joka on pysyväistutkimus, niin alhaalla maan keskitasosta, että sinne tehtiin auditointi ja sitten pikkukeskukset pysyivät vähän paremmin hengissä jatkossa, ne pääsivät takaisin sinne maan keskitasoon. Tässä puhutaan, kun puhutaan pikkukeskuksista, niin niillä on koko elämä elettävänä siinä vielä, ja se on aika niin kuin kustannusvaikuttavaa toimintaa, kun saadaan nostettua nimenomaan tiedolla johtamisella joku jonnekin. Mutta se vaatii sitä uskallusta katsoa siihen peiliin. Ja sitä, että meillä on sellaisia mahdollisia rakenteita, mistä näitä nähdään. Me ymmärretään myös se, että terveydenhuollon, jos otetaan vaikka vain terveydenhuolto, niin terveydenhuollon kenttä on näin laaja. Ja oikeasti tolkullisia niin kuin seurantaindikaattoreita voidaan tehdä näin pienestä osasta sitä. Siis niin, että ne on oikeasti vertailukelpoisia. Toki me voidaan tehdä vaikka mitä tahansa. Mutta niin, että ne on oikeasti niin kuin tolkullisia, niin silloin pitäisi pystyä löytämään vielä sille katvealueellekin jotakin niin, että sielläkin voidaan kuitenkin sitä laatua seurata. Ja potilaan kokema laatu on tosi merkittävä, mutta silloin kun puhutaan julkisten rahojen käytöstä, niin ensisijasta on se, että kolonoskopia antaa oikein lopputuloksen jokaiselle yhdenmukaisesti, ja jokaisella on se mahdollisuus saada yhdenmukaisesti se kolonoskopia. Ei niinkään se, että odotusaalossa on kivat lehdet ja kanttiinista saa eilen kanttiinin mukavan ylläpitäjän itse väkertämästä taikinasta leivotut pullat. Se ei ole ollenkaan niin oleellista silloin, kun me käytetään julkista rahaa. Se on sitten eri asia, mitä jokainen omasta rahastaan maksaa. Mutta tiedolla johtaminen on hyvin laaja käsite, ja meillä THL:ssähän on nyt merkittävät niin kuin ponnistukset sen eteen, että me saadaan tietorajapinnat auki. Suuri syy, minkä takia esimerkiksi varmaan julkisella sektorilla ei sitä tiedolla johtamista niin paljon käytetä tällä hetkellä, on se, että meillä puuttuu kaksisuuntainen liikenne siitä tiedosta. Tulee ylhäältä mahtikäskylle, että tuottakaa tietoa, teidän pitää täyttää nämä kentät, täyttää näitä faileja, teillä on muutenkin niin kuin työpäivä täynnä, mutta sitten pitää kuitenkin kirjata jotain, mutta se ei reflektoidu millään tavalla takaisinpäin. No, päästään kannustimiin. Jos joku asia ei reflektoidu takaisinpäin siinä, minkä takia jotain joutuu tekemään, niin ei semmoista kukaan halua tehdä. Se, että teille sanottaisiin, että joka päivän päätteeksi teidän pitää lajitella siniset ja punaiset kynät eri koreihin jostain sekalaisesta ämpäristä, ja te ette koskaan kuulisi, että minkä takia, niin en mä usko, että varmaan jokainen koettaisi keksiä jonkun kätevän syyn, minkä takia sitä ei tarvitse tehdä. Ihan sama pätee kirjaamiseen. Siinä vaiheessa, kun siitä tulee kannustavaa, eli siitä jotain hyötyä, joku syy sille, joka kirjata, niin se tapahtuu se laadun parannus. Mahtikäskyllä se ei tapahdu. Ja ilman sitä, että se kirjataan oikein, niin se tiedolla johtaminenkin on ihan yhdentekevää. Ehkä tiedottomuudella johtaminen olisi niin kuin parempi termi tälle päivälle. Pitääkö sote-palvelukeskusta johtaa yleisjohtava vai sote-ammattilainen? Jos tulkitsin oikein, niin ajattelee, että ensisijasta on se, että osaa hyvin johtaa, oli mikä tahansa tausta. Mutta nyt mä tässä yliopiston edustajan puoleen käännyin vielä, että miten sä itse näet, että minkälaisia mahdollisuuksia olisi sote-alan nykyisistä johtajista, joilla ei ole kauppatieteiden taustaa, niin saada hyviä johtajia, minkälaista koulutusta heille pitäisi antaa, jos nyt uskotaan koulutuksen voimaan? Niin, tämä on varmaan sitä puolta, mihin nimenomaan taas löytyy niitä jo Suomestakin niin kuin tarjontaa. Että ja taas riippuu tilanteesta. Että tavallaan niin kuin jompikumpi kommentoi, että koulutuksesta 5, mutta tavallaan jos puhutaan siitä osaamisesta, joka saadaan jollain tavalla koulutuksen kautta käytännön kautta, niin jos se on se johtaminen tai se semmoinen niin kuin bisneksen vetämisosaaminen, mitä tarvitaan, niin sinne löytyy koulutuksia. Jos on kyse siitä, että pitäisi osata ymmärtää prosessien johtamista, sama juttu, sinne voi kouluttautua tai ehkä siinä tilanteessa, jos se sote-alan tutkinto on, niin kouluttautumisen kautta. Mitäs ajatuksia teillä
esiintyjillä tuli tästä keskustelusta. Haluatteko nostaa tässä vielä lopuksi, meillä on hieman aikaa, niin joitakin ajatuksia? Mä haluan lyhyen kuiti heittää nyt Timolle takaisin sen rajoittuneesta ja kapeasta käsityksestä niin kuin asiakkaan kokemuksen merkityksestä ja osana arvoa. Että kysymys, mä uskon, että siinä ollaan myös aivan niin kuin perimmäisten kysymysten äärellä myös kustannusten ja absoluuttisten terveyshyötyjen osalta. Että kysymys ei ole viihtyvyydestä. Että jos ihminen menee lääkäriin hädissään tai tulee tapaamaan meidän sosiaalityöntekijää hädissään, sitä ei lohduta se 3 viikkoa vanha kodin kuvalehti siinä, vaan se hakee apua siihen. Ja se, miten me ajatellaan sitä Espoossa, niin on se, että esimerkiksi tällä hetkellä, niin kun meillä on tämä, mä näytin äsken teille se Happy or Not-kysely, jota meillä tehdään terveysasemilla. Meidän sosiaalipuolen toiminnoissa on myös nämä laitteet, mutta kysymys ei ole se, että happy or not, vaan kysymys on, että koitko saaneesi hyötyä tästä tapaamisesta. Eli monelta osin, niin kun sit kun tullaan tähän palvelut, niin kuin valikoima miksiin, niin se tehokkain tapa löytää se oikea miksi on osallistaa se asiakas mukaan arvioimaan, mikä oikeasti hänelle merkitsee tässä vaiheessa. Ja se ei ole aina maksimaalinen niin kuin tämmöinen kliininen toimintakyky. Voi olla, että se elämä sujuu ihan fine muutenkin näin, vaikka pikkusen niin kuin lonkka klinkkaa tähän tyyliin. Mutta aina sitä oppii. No niin, Timo kuittaa. Joo, Markuksilla on mennyt ohi se, että kuntavaalit oli ja meni jo. Oli toki liikuttava puheenvuoro, ei siinä mitään. Mä tähtään maakuntavaaleihin. Ei siinä mitään. Nyt kuitenkin käytetään julkisia varoja, mitkä on annettu käytettäväksi. Ja sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävänä on tuottaa mahdollisimman paljon sosiaali- ja terveydellistä hyvinvointia ja siihen viittasin sillä. Mä heitän tähän loppuun itse asiassa teille kysymyksen näin valinnanvapauden aikana, että jos teidän lähellä on leipomo, mistä saa aivan huikea hyvää leipää, parasta koko Euroopassa, mukaan lukien Keski-Euroopan maineikkaat pikkuleipomot. Sen leivän kuori on aivan uskomattoman rapea. Se rapsahtaa ihanasti sunnuntai-aamuna siinä, kun nautitte sitä cappuccinonne kanssa aamupalapöydässä. Leipomo on auki aina silloin aamulla, kun te käytte hakemassa sen siinä samalla, kun mietitte, että mitäköhän päivän Hesarissa on. Tulette sen leivän kanssa siihen pöytään ja nautitte sitä. Mutta siinä leipomossa on yksi ongelma. Tai se kysymys on se, että onko se ongelma. Se leipuri on ihan uskomattoman tyly. Se on siis ihan mielettömän tyly. Mutta se leipä on huikeeta. Just niin kuin äsken kuvasi. Se rapsahtaa, se murenee, se tuntuu hyvältä suussa. Siitä tulee hyvä fiilis. Vaihtaisitteko te sitä leipomoa sen takia, että se leipuri on tyly? Kuinka moni vaihtaisi? Hyvä, kiitos. Kaikki ei suinkaan vaihtanut. Oli joitakin, jotka vaihtaa. Ja tähän oikeastaan mä haluan oman parlorin päättää. Hyvä, että meille tulee valinnanvapaus. Te voitte valita. Aina voittaa. No niin. Asetella. Onko yleisöllä kommentteja? Jos ei nyt ole, niin kiitos kaikille osallistumisesta.